Oikein hyvää iltaa ja lämpimästi tervetuloa Lapinlahden kirkkoon, Uusheräyksen kesäseuroihin ja Lapinlahden yhteyspäiville, jotka tänä vuonna ovat yhdistetyt ja jotka tämän iltainen tilaisuus aloittaa. Meidän tilaisuutemme otsikkona on toivottomuudesta toivoon. Meillä on täällä 3 mielenkiintoista alustajaa, jotka esittelen yksi kerrallaan sitten, kun heidän vuoronsa on. Alustusten jälkeen pidämme kahvitauon ja sen jälkeen on sitten mahdollisuus vielä keskusteluun, yleisökysymyksiin ja päätteeksi sitten pastori Pauli Kärki pitää iltahartauden. Tämmöinen on meidän iltamme ohjelma. Nauttikaa rauhassa kahvia, jos semmoinen kuppi on vielä edessänne, mutta me aloittelemme pikkuhiljaa ja meillä on Lapinlahden yhteyspäivillä tunnuslaulu. Sen laulun nimi on Viinipuu ja se löytyy näistä sinisistä viisikielinen nimisistä laulukirjoista numerolla 68. Aloitamme laulamalla yhdessä tämän yhteyspäivien tunnuslaulun ja sen jälkeen kerron, mitä sitten seuraavaksi tapahtuu. Yhteislauluja tässä tilaisuudessa säästää seurakuntamme kanttori Heini Heide ja minä olen Lapinlahden kirkkoherra Lauri Jäntti ja minulla on ilo ja kunnia juontaa tämän tapahtuman ensimmäistä tilaisuutta, joka on varsin mielenkiintoinen. Mutta ennen kuin menemme varsinaisiin alustuksiin, niin hiljennymme vielä rukoukseen ja pyydämme siunausta tälle illalle ja koko tälle tapahtumalle. Pyhä kaikkivaltias Jumala, sinua sekä poikaasi ja pyhää henkeä me avuksi huudamme ja kiitämme siitä, että olemme saaneet kokoontua yhteen sinun kasvojesi edessä, etsimään ja kysymään toivoa tälle maailmalle, nousemaan toivottomuudesta toivoon, turvautumaan sinun suureen armoosi ja rakkauteesi, jonka olet luvannut meille antaa. Me pyydämme sinun siunaustasi tähän iltaan ja kaikkiin näiden kesäseurojen ja yhteyspäivien tapahtumiin, jotka edessämme tällä viikolla ovat. Kiitos kaikista niistä ihmisistä, jotka ovat olleet näitä tapahtumia valmistelemassa ja kaikista niistä ihmisistä, jotka eri tavoin osallistuvat näiden tapahtumien toteuttamiseen. Siunaa kaikki puhujat, siunaa kaikki talkoolaiset, siunaa kaikki, jotka ovat tahtoneet kantaa oman kortensa kekoon tämän tapahtuman toteutumiseksi. Pyydämme sinun armollista läsnäoloasi. Tule luoksemme, asu keskellämme. Tuo toivottomuuteemme sinun toivosi. Aamen. Ensimmäisen alustuksen tämän illan teemasta toivottomuudesta toivoon käyttää Hannu Takkula. Hän on kasvatustieteen tohtori, joka on toiminut kansanedustajana Lapin vaalipiiristä vuodesta 1995 vuoteen 2004 ja sen jälkeen sitten Euroopan parlamentin jäsenenä aina vuoteen 2018 asti, pientä taukoa lukuun ottamatta. Ja tällä hetkellä hän toimii Euroopan unionin tilintarkastustuomioistuimen jäsenenä siellä Suomen edustajana. Tuossa kun ennen tilaisuutta keskustelimme tästä ja vähän kyselin, että millä tavalla haluatte itsenne esiteltävän, niin merkittävämmäksi asiaksi omalla kohdallaan hän totesi sen, että hänellä on 6 lastenlasta. Tervetuloa Hannu Takkula. Hyvää iltaa. Ilo olla täällä Lapinlahdella ja kesäseurojen alustavissa niin kuin tilaisuuksissa. Tänään puhutaan toivosta ja maailman toivosta. Tätä aihetta on hyvä pysähtyä aika ajoin miettimään ja sen eri ulottuvuuksia ajassamme. Viimeisten viikkojen aikana on luettu uutisia Ukrainasta ja maailmalta muutenkin ja ne ovat pysäyttäneet. Näin ulkomailla asuvana myös monet uutiset Suomesta ovat mietityttäneet. Onhan näin, että meitä suomalaisia on väitetty tutkimusten pohjalta maailman onnellisemmaksi kansaksi, mutta tällainen toivoa virittävä näköala kuolee kuitenkin melko nopeasti, kun uppoutuu suomalaisen median uutisantiin. Mikäli näihin tiedotusvälineiden luomaan kuvaan on uskominen, niin maailman onnellisemman kansan nykytodellisuus on melko toivotonta.
Uutisotsikoiden mukaan terapian tarve on kasvanut räjähdysmäisesti Suomessa viimeisten vuosien aikana. Mielenterveysongelmat ovat suurin työttömyyden syy. Lasten huostaanotto on lisääntynyt. Ryöstöistä ja pahoinpitelyistä epäilyt ovat lisääntyneet kaikissa alle 21-vuotiaiden ikäryhmissä ja alle 15-vuotiaiden tekemien vakavien rikoksien osuus on melkein kolminkertaistunut viimeisen 7 vuoden aikana. Lisäksi suomalaiset kärsivät yksinäisyydestä enemmän kuin koskaan ennen. Oman lisänsä tähän viime aikojen uutisantiin on myöskin antanut maahamme hiljattain saatu uusi hallitus, jonka on sanottu olevan natsihallitus. On joutunut miettimään sitä, että onkohan näin, ja jos ei ole, niin tiedetäänkö Suomessa ja ymmärretäänkö meillä, mitä sana natsi oikein tarkoittaa. Tällainen sanaetymologia tai tällainen retoriikka, mistä se oikein nousee 2020-luvulla. Eli monet nämä päivän uutiset, mitä luemme, ajavat mieluummin epätoivoon kuin toivon puolelle. Tässä ollaan kuitenkin ison asian äärellä, nimittäin sanojen merkityksen. Tiedotusvälineiden edustajien ja toimittajien ammattimaisina sanankäyttäjinä tulee ymmärtää kielellisen kommunikaation ainutlaatuisuus. Myös näin someaikana tätä pitäisi edellyttää kaikilta, jotka osallistuvat julkiseen keskusteluun, sillä historiassa on liian monta esimerkkiä siitä, miten systemaattinen sanojen vääränlainen käyttö saa totuuden hämärtymään ja unohtumaan. Kun sanojen alkuperäiseen tarkoitukseen ei voi enää luottaa, on valhetta mahdoton erottaa totuudesta. Tämä sysää ihmisen myöskin syvään ristiriitaan oman arvomaailmansa kanssa. Tästä löytyy esimerkkejä historiasta niin Stalinin Neuvostoliitosta kuin Hitlerin Saksasta. Tiedän toki myös sen, että epätoden väitteen ei tarvitse välttämättä olla valhe, vaan se voi olla ideologisesti tai moraalifilosofisesti värittynyt. Ja voi sanoa, että tämän tiedon varassa tässä toivossa uskaltauduin sieltä Luxemburgista tulemaan lomalle tänne Suomeen siitä huolimatta, että luin uutisista, päivän lehdistä tällaisia uutisia. Mutta silti nousee hämmennyksen sormi epätoivon huulille. Miksi? Luodaanko näillä uutisilla toivon näköalaa? Toisaalta joku voi kysyä, tarvitseeko Suomeen tai maailmaan ylipäätään luoda mitään toivoa enää? Eikö uljas uusi ihminen voisi elää myös ilman sitä? Voitaisiinko toivo korvata ajassamme jollakin, esimerkiksi luomalla ihmisille uusia oikeuksia tai uudella kulttuurisella muutoksella? Kun puhutaan toivosta, on paikallaan myös määrittää sitä käsitteenä. Yritän sen pitää tässä hyvin arkisen elämän todellisuuden tasolla, en missään filosofisissa määritelmissä, vaikka ne usein kyllä syventävät toivokäsitteen ulottuvuutta. Mietin tässä puheenvuorossani ensisijaisesti sitä, mistä ihmiselle ja aikamme maailmalle voisi löytyä toivoa, ja jos sitä sattuu löytymään, niin millaisesta maastosta se toivo kumpuaa. Toivon sanotaan olevan sukua uskolle. Tämä ajatus lienee peräisin Raamatusta, ensimmäisestä korintolaiskirjeestä, 13. luvusta ja 13. jakeesta, jossa sanotaan, niin pysyvät nyt usko, toivo, rakkaus, nämä 3, mutta suurin niistä on rakkaus. Raamattuhan on ensimmäinen painettu kirja Euroopassa, Gutenberg sen painoi 1400-luvulla, ja näin ollen se on voimakkaimmin vaikuttanut koko länsimaiseen yhteiskuntaan ja ajatteluun. Näistä 3 käsitteestä, usko, toivo ja rakkaus, ja niiden yhteenkuuluvuudesta on monia esimerkkejä. Uskoa määritetään, että se on lujaa luottamusta siihen, mitä toivotaan. Rakkauden sanotaan olevan merkityksetöntä ilman toivoa, eli ilman ymmärrystä sen ihmisiä ja maailmaa muuttavasta voimasta. Niin, ja ilman uskoa ja rakkautta meillä ei myöskään ole toivoa. Toivo on siis jotakin sellaista, mikä jäsentyy ajassamme. Se on suuntautumista tulevaan,
jossa on jonkinlainen ajatus tai hauras luottamus siitä, että jotakin hyvääkin tapahtuu. Toivo ei ole kuitenkaan synonyymi ihmisten erilaisille toivomuksille tai haaveille, vaan se ammentaa syvemmältä ja pohjaa lopulta ihmisenä olemisen perimmäisille lähteille. Edesmennyt eetikko ja teologi Martti Lindqvist kirjoitti, toivo on antautumista ajan virtaan, epätoivo puolestaan sen rannalle jäämistä. Hänen mielestään kaiken toivomisen ydin on, että huominen olisi. Meillä on siis tämä päivä, mutta huomista emme voi tehdä itsellemme. Voimme vain toivoa, että se tulisi ja olisi. Tämä on minusta hyvin loogista, kun asiaa tarkastellaan kristillisestä kontekstista. Joka iltahan me siunaamme itsemme levolle siinä toivossa, että uusi aamu tulisi. Ja jos se toivo ei täytykään, niin rukous menee, jos vuoteelta en nousisi, taivaaseen ota tykösi. Siinä on ikään kuin kaksi toivoa kiinnittyneenä toisiinsa. Mutta toivon kannalta on myös olennaista, että epätoivo on totta. Ne niveltyvät toisiinsa. Ne ovat ikään kuin limittäin ja niillä on molemmilla yhteys kaipuuseen. Toivo on mukana koko ihmisen elämän kaaressa. Me synnymme tähän maailmaan toivon varassa, että elämä ja syntyvä huominen on mahdollista, vaikka emme sitä ymmärräkään millään muotoa vauvana tai emme pysty sitä hahmottamaan. Myös elämän loputtua kuolemassa antaudumme saman tuntemattoman toivon varaan luottaen siihen, että se kantaa kohti jotain uutta. Jos toivo avautuu meille ajan virtana ja huomisen tulemisena, niin entäpä epätoivo? Kun meistä tuntuu, että toivo on kääntänyt meille selkänsä, syntyy epätoivo. Se on jotain peruuttamatonta, tuntuu siltä, ettei sitä enää saa muutetuksi. Epätoivo kantaa sisällään sellaisen lopullisuuden kokemuksen, jonka usein liittyy täysi avuttomuus. Tänä kesänä eräs hyvä ystäväni soitti minulle äärimmäisen epätoivonsa keskeltä. Hän oli yhtäkkiä liikenneonnettomuudessa menettänyt poikansa. Oli tapahtunut jotakin luonnotonta, elämän vastaista, jotain sellaista, johon ei ole mitään selitystä eikä lohdutuksen sanoja. Niin kuin hän sanoi minulle, minun isänä olisi pitänyt lähteä ensin. Tuollaisessa järkyttävässä hetkessä kaikki inhimillinen toivo tuntuu kuolleelta. Elämä, joka oli saatu ja josta oli ilottu, otettiin yllättäen pois. Jäljelle jäi elämä, jossa on kysymyksiä ja muistoja, mustaa ja epätoivoa. En löytänyt sanoja lohdutukseen, kuuntelin, olimme hiljaa. Mutta jossakin kohden tuo ystäväni huokasi. Toivottavasti vanhempani ja isoveljeni sekä hänen serkkupoikansa olivat häntä vastaanottamassa taivaassa. Tuon kuultuani ajattelin, että rakkaus voi synnyttää sittenkin toivon sellaisenkin pimeän keskellä, jos ei ole pienintäkään merkkiä inhimillisestä toivosta. Tässä edellä olen nostanut esille joitakin kohtaamisia elävästä elämästä, ilmiöitä meidän ajasta, siitä ajan virrasta, johon olemme heittäytyneet tai meidät on heitetty toivossa. Tässä ajanvirrassa inhimilliset kokemukset voivat laineiden lyödessä rannalle sinne jääneeseen epätoivoon tuottaa suunnatonta kipua, pelkoa ja häpeää, jossa uuden huomisen aukenemiseen on vaikea luottaa. Tuo rannalla seisova epätoivo avautuu monelta osin samanlaisena myös eri aikakausien ihmisille, kulloisellekin ajan lapsille. Historiasta voimme lukea, kuinka toivon siivet ovat kantaneet aikaisempia sukupolvia ja millaisten epätoivon karikkojen läpi he selvisivät, jos selvisivät. Jokaisen aikaan on kuulunut myös omat haasteensa ja toiveensa. Yksi keskeinen kannatteleva toive läpi ihmiskunnan historian näyttäisi olevan ajatus elinolosuhteiden muuttamisesta paremmaksi. Tätä on tapahtunut ja tapahtuu milloin minkäkin aatteen tai opin pohjalta. Ja paljon on saatu toivoa tätä kautta aikaan. Paljon erilaisia uudistuksia vaikkapa lääketieteen saralla. Mutta myös toisin on käynyt.
Joskus toivon siinvittävät ponnistukset ovat johtaneet syvempään epätoivoon. Se, mitä toivottiin, ei tapahtunutkaan. Yksi tällainen esimerkki maailmanhistoriasta, jolloin kaikuja vielä meidänkin aikaamme ja meidän aikamme yhteiskuntiin, on esimerkiksi Ranskan vallankumous 1789. Vallankumous julisti ylevät laajaa toivoa synnyttäneet tavoitteet: vapaus, veljeys ja tasa-arvo. Mutta vain 3 vuotta tuon jälkeen seurasivat vallankumoussodat ja sitä seurasi Maximilien Robespierren valtaannousu Jakobinien kautta ja syntyi niin sanottu terrorin aika. Tuona aikana giljotiinit surmasivat tuhansittain ihmisiä ja vallankumouksen synnyttämä toivo oli vaihtunut ahdistukseen, diktatuuriin ja epätoivoon. Mutta jotkut säkeet tuosta ajasta on tunnistettavissa vielä meidänkin ajassamme. Ihminen muutosta ja murrosten jälkeenkin on monilta osin sama kuin reilu 2000 tai 200 vuotta sitten, jolloin nuo tapahtuivat Ranskassa. Tämä toteamus sisältää sekä toivon että epätoivon näköaloja. Itse näen, että meidän ajassamme on paljon huolestuttavia merkkejä meidän arvoissa ja arvostuksissa. Mutta ehkä suurin epätoivon näköala minulle, joka olen ollut viimeiset 30 vuotta yhteiskunnallisissa tehtävissä, on se muutos, josta jo vähän mainitsin tuossa alussa, eli sanojen merkityksen muuttuminen, asioiden pirstaloituminen, yhteiskunnallisen keskustelun polarisoituminen ja ohipuhuminen. Me suomalaiset emme enää ymmärrä toisiamme, vaikka puhumme samaa kieltä. Tämä uhkaa toivon näköalaa, tämä uhkaa tervettä demokraattista keskustelua. Uusien arvostuksien myötä myös yhteiskunnassa käytävä uskonnollinen keskustelu on muuttunut. Siitä on tullut myös monelta osin psykoteologista tai sosiaalikirkollista. Asioista ei puhuta oikeilla nimillä, ei uskalleta. Pelko on kaventanut toivon näköalaa. On näyttänyt unohtuvan se historian opetus, että toisistaan eroavat vakaumukset ja näkemykset eivät ole uhka demokratialle tai vapaudelle, kun se tehdään Voltairen sananvapausperiaatteen hengessä. Voltairehan lausui, pidän mielipidettäsi vastenmielisenä, mutta olen valmis heittämään henkeni sen puolesta, että saatte esittää sen. Eli meillä on lupa toistemme kunnioittamisen hengessä myös omaan vakaumukseen ja omaan mielipiteeseen. Yhteiskunnassamme uudelleen esiin nousseet demokratialle vieraat vapauskäsitykset ovat luoneet hämmennystä ja epätoivoa. On syntynyt uudenlaisia liikkeitä, joiden ajattelussa sanalla vapaus ei tarkoitetakaan enää ensisijaisesti vapausoikeuksia, kuten sananvapautta, uskonnonvapautta tai henkilökohtaisen vapauden toteutumista, vaan se kytketään ajatukseen historian päättävästä täydellisestä yhteiskuntajärjestyksestä, joka tuo ihmiskunnalle onnen. Tällainen kehityssuunta ei vahvista toivoa. Esiinnytään ihmisoikeuksien nimissä, mutta todellisuudessa uhataan oikeuksien yhtäläisyyttä. Näiden liikkeiden näkemykset vapaudesta edustavat tunnetun juutalaisen aatehistorioitsijan Jacob Talmonin mukaan totalitäärisen demokratian perinnettä. Tässä perinteessä ei ole länsimaisen demokratian tapaa rajaa yksityisen tai poliittisen välillä, vaan kaikki on poliittista. Ajatus on, että se mikä on poliittisesti oikein, ei selviä demokraattisen prosessin tai vapaan keskustelun kautta, vaan se johdetaan ideologisesta dogmasta. Ja kun totuus on tiedossa, vapaa keskustelu on tarpeetonta, sillä ideologisen totuuden vastaisilla mielipiteillä ei ole oikeutta sananvapauteen, vaan ne koetaan uhkaksi ja loukkaavaksi. Tämä yhteiskunnalliseen keskusteluun pesitynyt totalitäärinen ideologia huolettaa minua. Se kaventaa toivon näköalaa. Kun liberaali demokratia pitää sisällään eräänlaisen itseään korjaavan järjestelmän, niin tässä totalitaarisen demokratiassa pieni tiedostava etujoukko pakottaa lainausmerkeissä kansan vapaaksi. Viime vuosien aikana olemme Suomessa joutuneet seuraamaan tällaista kehitystä niin poliittisessa keskustelussa kuin oikeussaleissakin, ja siitä ovat saaneet osansa myös perinteisistä vapauskäsityksistä, myös uskonnonvapauden piiriin kuuluneet asiat. Surullista ja osin epätoivoista on myös se, että monet tämän harhan tiedostaneet, jotka näkevät sen,
ovat valinneet kuitenkin tiekseen hiljaisen hyväksymisen, pelätessään, että tulevat ajatuksineen ja mielipiteineen tämän maailman ajan virtaukseen harjalla surffaamien kanseloimiksi. Oman itsensä paljastumisen pelko synnyttää häpeän ja epätoivon tunteen. Olemme siis kokoontuneet tänne kyselemään maailman toivon perään. Ehkä olen maalannut vähän tummin värein tätä aikaa, miten se avautuu meille. Mutta kun katsomme maailmaa laajemmin, ei vain suomalaisessa kontekstissa, on todettava, että ei se kyllä paljon helpota meidän tuskaamme, vaan eri puolilla maailmaa voimme nähdä merkkejä toivon, mutta myös epätoivon ilmentymisestä, inhimillisestä hädästä. Maailmassamme on sotaa, köyhyyttä, nälkää, pakolaisuutta ja monenlaista osattomuutta. Tiedämme kuitenkin historiasta sen, että toivo on kantanut vaikeidenkin aikojen läpi myös meidän kansakunnassamme. Olemme monelta osin paremmassa tilanteessa kuin vaikkapa 200 vuotta sitten, kun siihen äskettäin viittasin. Kun katsotaan tuota 200 vuotta vanhaa aikaa, Ranskan vallankumouksen aikaan näillä selkosilla, niin mitä se kertoo meille? Me olimme silloin ei itsenäinen, vain Venäjän suurruhtinaskunnan osa. Ja pian sen jälkeen 1800-luvulla muun muassa oli suuret nälkävuodet 1866-68, ja ne veivät jopa 200 000 henkeä, yli noin 10% meidän kansasta, sen hetkisestä väkiluvusta, kuoli nälkään ja sairauksiin. Miesten keski-ikä oli tuolloin noin 30 vuotta, ja joka kolmas kuolema oli väkivaltainen. Juoppous oli erittäin iso ilmiö ajassa, ja esimerkiksi pohjoisessa nälästä huolimatta poltettiin usein viimeisetkin viljat viinaksi, mikä syvensi tätä nälänhätää. Isossa kuvassa suomalaiset, jotka olivat olleet vuoron perään Ruotsin ja Venäjän vallan alla, olivat melkein menettäneet identiteettinsä, oma arvon tunteensa, ja elämä oli monelta osin epätoivosta, hallitsematonta kaaosta. Mutta sitten tapahtui jotakin merkittävää, joka nosti suomalaisen kansan 1800-luvun alhosta 1900-luvun alkuun mennessä tietoiseksi omista juuristaan ja identiteetistään, kansaksi, joka tahtoi seistä omilla jaloillaan ja kurkottaa tulevaan, kansaksi, joka halusi itsenäisyyden. Se, mikä synnytti tuon toivon, sen me voimme lukea historiasta. Toivo tuli epätoivon tilalle, ja ennen muuta kysymyksessä oli herätys. Ja ennen muuta hengellinen herätys. Jumalan tuulet alkoivat puhaltamaan eri puolilla Suomea. Tälläkin alueella 1800-luvun vaihteessa Telppäsniityllä alkoi kansanherätys. Se on osa tätä muutosta. Ukko-Pekka, Paavo Ruotsalainen, Malmberg, herännäisyyden synty. Länsi-Suomessa samoihin aikoihin syntyi rukoilevaisuus, joka sitten laajeni myöskin tänne itään. Sytytti täällä vahvoja naisia ja miehiä, ehkä Henrik Rehnqvist, yksi näistä tunnettu pappi ja raittiusmies. Samoihin aikoihin evankelinen herätysliike irtosi herännäisyyden piiristä Fredrik Kaple Hedbergin johdossa, ja pohjoisessa Suomessa Tornioki-Laaksosta alkoi kaikua huutavan ääni korvessa, kun Lars Levi Lestadius koki herätyksen ja aloitti voimallisen julistuksen viinan kiroja vastaan, unohtamatta evankeliumin terveeksi tekevää ja toivoa synnyttävää voimaa. Nämä herätyksen tuulet yhdessä ja erikseen eri puolilla Suomea muodostivat sen toivon näköalan, joka nosti suomalaiset kansaksi kansakuntien joukkoon, pohjustaen tietä kansalliselle itsenäisyydelle. Herran pelko oli viisauden alku ja pyhän tunteminen ymmärryksen perusta, kuten Sanalaskujen kirjan 9. luku ja 10. jae sanoo. Evankeliumi oli siis pitkälti se, mikä synnytti Suomessa toivon. Nyt kysymys kuuluu, että voisiko tänä päivänä tähän evankeliumin toivoon luottaa 2000-luvun maailmassa, ja löytyykö Raamatun suurille kertomuksille paikka postmodernissa yhteiskunnassa, jossa on paljon tällaisia relativistisia piirteitä? Voisiko evankeliumin totuus painaa alle myös totalitaarista demokratiasta nousevat kulttuurit, kuten vaikkapa woken tai cancelin? Minä itse ainakin haluaisin uskoa siihen, että tällainen kehitys voisi olla mahdollinen, sillä se avaisi ovia toivolle, sille, että huominen olisi ja tulisi sanan varsinaisessa merkityksessä. Me tarvitsemme herätystä,
jatkuvaa herätystä. Ja herätyshän ei lähde jossakin ulkoa, vaan se lähtee meistä. Aivan niin kuin Pietari Hanhivaara, eli Hanhipieti ja monet saarnamiehet 1800-1900-luvun vaihteessa julistivat. Tarvitaan myöskin ymmärrystä lain 3. käytöstä siitä, että myös uudesti syntyneet kristityt, me tarvitsemme Jumalan lain ohjausta ymmärtääksemme paremmin armon merkityksen. Ihminen, olipa hän sitten pappi tai maallikko, voi auttaa oman tunnon tuskissaan kamppailevaa lähimmästään oikeasti vasta silloin, kun hän on itse kokenut sen, mitä on tulla Jumalan lain särkemäksi ja Kristuksen armo-evankeliumin lohduttamaksi. Kun Jumalan sanan valossa näkee oman syntisyytensä ja oman kelpaamattomuutensa, mutta myös siinä samalla voi nähdä Kristuksen katsovan armahtavasti ristiltä, ei ylhäältä valtaistuimelta, vaan Golgatan ristiltä sanoen, se on täytetty, sinun syntivelkasi on maksettu, kaikki syntesi on anteeksi annettu. Alkaa siinä sydän silloin kiittämään vanhan Sionin matkalaulun tavoin. Mikä armosi mitta, oi Herra, minun kohdalle määrätty. Ole kiitetty, Herrani Jeesus, ole kiitetty, kiitetty. Siinä hetkessä syntyy toivon näköala ja pelastavan uskon ulottuvuus, jonka kautta voi nähdä ja kokea sen, että Jeesus Kristus, aikakausien toivo, on myös meidänkin aikakautamme toivo. Näin uskon, hänen lunastustensa varassa ovat meille ainoat oikeat kestävän tulevaisuuden näköalat. Kiitos Hannu Takkulalle näistä rohkaisevista sanoista. Voisikohan tuon tiivistää sanoihin, että vaikka vaellus on vaivaista, minä vielä jaksan toivoa. Nämä sanat ovat Jaakko Löytyn laulusta Kahden maan kansalainen, jonka laulamme seuraavaksi numero 298. 298. Seuraavaksi toivottomuudesta toivoon meitä johdattelee Heta Hurskainen, jonka juuret ovat tukevasti täällä Lapinlahdella. Hän on täällä käynyt koulua ja valmistunut täältä ylioppilaaksi ja toiminut meidän seurakunnan isosenakin monta kertaa ja hänen tiensä on sitten vienyt teologian pariin ja hän on teologian tohtori, systemaattisen teologian tutkijana tällä hetkellä Itä-Suomen yliopistossa Joensuussa. Hän on erikoistunut sosiaalieettisiin kysymyksiin ja ekumeniaan ja erityisesti kirkkojen toimintaan idän ja lännen välissä. Pieni mainospala ennen kuin päästän Hetan esille. Keväällä Hetalta yhdessä Teuvo Laitilan kanssa ilmestyi kirja, jonka nimi on Ukraina on meidän. Varsin ajankohtainen kirja. Kertoo kirkosta ja politiikasta Ukrainan ja Venäjän suhteissa. Erinomainen tietopaketti, joka haluaa päästä perille siitä, mitä Ukrainassa tapahtuu, varsinkin kirkollisessa elämässä. Tämä on Lapinlahden kirjastosta tämä kirja. Minä vien tämän, palautan sinne tänä iltana, niin sitten seuraava pääsee sen sieltä lainaamaan, mutta kyllä näitä kirjakaupankin kautta saa. Joo, tervetuloa Heta, ole hyvä. Kiitoksia Lauri näistä lämpimistä sanoista ja tervetuloa toivotuksesta. On tosissaan jollain tavalla ihan erityistä olla täällä Lapinlahden kirkossa. Sen verran voin paljastaa, että piti tulla tänään pikkusen jo aikaisemmin, jotta kerkeää vähän kierrellä kattelemassa vanhoja paikkoja. Muun muassa Värniinsaaressa tuli käytyä. Mutta tämän päivän aiheeseen tuossa esittelyssä tosissaan todettiinkin, että minun tutkimukselliset intressit on kirkoissa idän ja lännen välillä, ja tuo kirja Ukraina on meidän on myöskin tämän minun tämänpäiväisen puheeni taustalla. Keskityn siihen juurikin, että mitä erityisesti ortodoksiset kirkot Venäjällä ja Ukrainassa, millä tavalla ne toimivat ja minkälaisina ne näyttäytyy tässä sodan keskellä. Yritän pitäytyä tässä ajassa, mutta pientä aikamatkaa historiaan tuskin voin välttää. Mutta on selvää meille kaikille, että tilanne
Ukrainassa näyttää epätoivoiselta tai toivottomalta monessakin suhteessa. Ja kun katsotaan ja keskitytään katselemaan noita kirkkoja, niin kyllähän se myös siltä osin näyttää aika epätoivoiselta. Ukrainan kirkollinen elämä voi ajatella, että se on alkanut aikanaan, jos mennään tosi kauas historiaan, niin 900-luvun lopussa niin sanotussa Kiovan kasteessa, jolloin tuon alueen ja itäslaavit kastettiin ortodoksiseen uskoon. Ja tämä on historiallinen tausta ja lähtökohta sekä venäläiselle ortodoksisuudelle että ukrainalaiselle ortodoksisuudelle. Mutta jos tullaan ihan suoraan tähän päivään, niin katsotaan tämän päivän kirkkoja. Minkälaisia toimijoita meillä ylipäätään on? On olemassa Venäjällä Venäjän ortodoksinen kirkko, jota myös Moskovan patriarkaatiksi sanotaan. Tuo kirkko tukee valtiota eli Venäjää. Se on myös Venäjän ehdottomasti suurin kirkko. Ja jo pitkään se on 90-luvulta asti tukenut sellaista politiikkaa, jossa se haluaa saada itselleen valta-aseman perustuen nimenomaan siihen, että se on suurin ja sillä on historialliset juuret. Eli toisin sanoen tuo Venäjän ortodoksinen kirkko ei ole tukenut sellaista uskonnon vapautta kuin vaikka meillä täällä Suomessa on ja josta äskeisestäkin puheessa kuulimme, vaan se on tukenut uskonnon vapautta, jossa sillä suurimpana kirkkona olisi myöskin suurin sananvalta. Ja sitten muille kirkoille Venäjällä yhä enenevässä määrin, mitä lähemmäksi tätä päivää on tultu, on jäänyt rooli, jossa niiden toimintavapaus on perustunut siihen, että ne ovat joistain kysymyksistä samaa mieltä kuin Venäjän ortodoksinen kirkko ja noudattelevat myöskin siten valtion linjoja. Venäjän ortodoksinen kirkko tukee Venäjän sanoin erikoisoperaatiota Ukrainaan, eli siis tukee Venäjän sotatoimia Ukrainaan. Jo pitkään Venäjän ortodoksinen kirkko on myöskin vastustanut erilaisia läntisiksi arvoiksi kutsumiaan asioita, kuten esimerkiksi homoliittoja, ja puolustanut erityisesti tällaista perinteistä miehen ja naisen välistä avioliittoa ja perhettä, ja nähnyt sitten kaiken tästä poikkeavan vastustettavana asiana. Ja näihin tällaisiin ajatuksiin on liittynyt Venäjän ortodoksisella kirkolla myöskin ajatus siitä, että ei lähdetä niin kuin semmoiseen avoimeen dialogiin, ei lähdetä keskustelemaan näistä asioista, vaan ainoastaan kerrotaan oma näkemys, ja jos toinen ei ole sitä samaa mieltä, niin keskustelu päätetään siihen. Tämä on tällainen toimintatapa Venäjän ortodoksisella kirkolla on ollut. Ja miksi Venäjän ortodoksinen kirkko on kiinnostunut Ukrainasta, niin nimenomaan tuon historian vuoksi. Venäjän ortodoksisen kirkon juuret ovat siellä Kiovan kasteessa, eli siis nykyisen Ukrainan alueella. Ja Ukraina on siten historiallisesti Venäjän ortodoksiselle kirkolle hyvin tärkeä alue. On myös niin, että Neuvostoliiton aikana, aina tuonne 1990-luvun taitteeseen asti, Neuvostoliitto, johon kuuluivat sekä nykyinen Venäjä että nykyinen Ukraina, Venäjän ortodoksinen kirkko oli oikeastaan ainut sallittu kirkko Neuvostoliitossa, joka oli siis ateistinen yhteiskunta. Ja miksi Neuvostoliitto salli kuitenkin Venäjän ortodoksen kirkon? Niin siksi, että sitä kautta oli helpompi hallita kaikkia uskovia. Kun tämä asetelma purkautui, niin Venäjän ortodoksen kirkko myöskin menetti tavallaan tämän ainoan asemansa, tämän tavallaan etuasemansa, ja myöskin muille kirkoille tuli lupa olemassaololle, mikä aiheutti sitten sitä, että tällainen meidän käsittämämme uskonnonvapaus pääsi toteutumaan paremmin. Ja tämä aiheutti siis Venäjän ortodoksisessa kirkossa vastustusta. Ja tämä myöskin aiheutti Venäjän ortodoksen kirkon ajattelussa sen, että Ukrainassa erityisesti siellä alkoi sitten
ne kirkot ja ne toimijat, jotka olivat joutuneet toimimaan maan alla, niin taas päästä toimimaan. Ja Venäjän ortodoksinen kirkko halusi toki näitä toimijoita rajoittaa ja pitää tuosta omasta erityisasemastaan kiinni. Ja aivan viime vuosina, sanotaan viimeisen 15 vuoden aikana, Venäjän ortodoksinen kirkko on puhunut esimerkiksi sellaisesta ajattelusta kuin venäläinen maailma, johon kuuluu toisaalta yhteinen arvopohja, näitä joita äsken mainitsin, mutta toisaalta myöskin sitä on ihan selvästi sanoitettu tämmöisenä maantieteellisenä alueena, johon kuuluu Venäjä, Valko-Venäjä, Ukraina ja Moldova. Ja tämä ajatuksena on siis, että Venäjän ortodoksinen kirkko haluaisi olla ainut ortodoksinen kirkko näillä alueilla. Näin siis Venäjällä ja Venäjän ortodoksen kirkon näkemys Ukrainasta. Ukrainassa todellakin Neuvostoliiton aikaan toimi Venäjän ortodoksinen kirkko, mutta erillisenä sellaisena hallinnollisena alueena, jonka nimi on vaihdellut. Sieltä Neuvostoliiton hajoamisesta lähtien suurin piirtein tuo kirkko on toiminut nimellä Ukrainan ortodoksinen kirkko, ja se siis kuuluu Venäjän ortodoksiseen kirkkoon. Tuolla Ukrainan ortodoksisella kirkolla on autonominen asema, eli itsenäinen asema, mutta se kuuluu tuohon Venäjän ortodoksiseen kirkkoon kuitenkin. Ja Ukrainassa jo 1900-luvulla sen ensimmäisellä puoliskolla oli toiveita omasta itsenäisestä kirkosta, ja sitten Neuvostoliiton hajoamisen jälkeen nämä toiveet pääsivät tavallaan uudestaan näkyviin ja myöskin toteutumaan. Ja sinne syntyi myöskin toinen ortodoksinen kirkko, jota kuitenkaan muut ortodoksiset kirkot eivät silloin tunnustaneet. Mutta tuon kirkon pohjalta sitten tuossa 2018 ja 2019 vaihteessa syntyi kirkko, jota kutsutaan nimellä ortodoksinen kirkko Ukrainassa. Ja tämä taas on sellainen kirkko, jonka ekumeeninen patriarkaatti tunnusti ja jonka myöskin osa muista ortodoksista kirkoista on tunnustanut. Ja ajatuksena siis Ukrainassa on ollut se, että halutaan saada sinne Ukrainaan niin oma ortodoksinen kirkko, itsenäinen ortodoksinen kirkko, ja tähän prosessiin, millä tavalla sitä on haluttu, niin sitä on sitten mietitty ortodoksisen kirkon sisällä erilaisia tapoja tähän. Mutta tällä hetkellä siis siellä toimii tämä Ukrainan ortodoksinen kirkko, joka on Moskovan patriarkaatin, eli sen Venäjän ortodoksisen kirkon alaisuudessa, ja sitten tämä ortodoksinen kirkko Ukrainassa, eli 2 ortodoksista kirkkoa. Lisäksi Ukrainassa toimii vielä historiallisesti merkittävä kreikkalaiskatolinen kirkko, joka noudattaa jumalanpalveluselämässään tällaista ortodoksista tapaa, mutta on osa katolista kirkkoa. Mutta tämä on myöskin tässä niin kuin hyvin tavallaan lähellä, ja tällaiset ortodoksiset juuret myöskin tällä kirkolla. Ja nämä kirkot sitten, jos lähdetään näistä 3 kirkosta, pikkusen vielä selitän niiden asemaa, niin tämä Ukrainan ortodoksinen kirkko, joka siis on Venäjän ortodoksisen kirkon alaisuudessa, niin se nyt tässä sodan aikana tuomitsi Venäjän hyökkäyksen Ukrainaan 2022. Siinä vaiheessa osa sen piispoista myöskin kieltäytyi enää nimittämästä Venäjän ortodoksen kirkon johtajaa tai muistamasta Venäjän ortodoksen kirkon johtajaa patriarkka Kirilliä Jumalan palveluksessa. Eli selkeästi osa osoitti sen, että he eivät hyväksy Venäjän ortodoksen kirkon toimia, sen oman johtonsa toimia, eivätkä hyväksy Venäjän toimia. Näin ollen tämä kirkko sitten ilmoitti keväällä 2022, että se on täysin itsenäinen, mutta kirkollisesti sille ei ole mitään vahvistusta, ja sen takia tämän kirkon asema tällä hetkellä on kirkollisesti hyvin epäselvä. Ei tiedetä oikein, että kuuluuko se nyt oikeasti sinne Moskovan alaisuuteen vai ei. Tilanne on epäselvä. Ja tämä on nyt sitten Ukrainassa toisaalta aiheuttaa tälle kirkolle sitä, että toisaalta sitä epäillään yhteistyöstä Venäjän valtion kanssa, epäillään lojaalisuudesta Venäjän ortodokselle kirkolle. Näille epäilyksille on olemassa toki pohjaa,
mutta sitten se, että voidaanko koko tätä kirkkoa nähdä Venäjän toimien tukijana tai Venäjän ortodoksen kirkon toimien ja ajatusten tukijana, niin se on hyvä kyseenalaistaa. Sitten on tämä ortodoksinen kirkko Ukrainassa, joka ehdottomasti tukee tällaista ukrainalaista omaa kirkollista elämää ja haluaa, että Ukraina on täysin vapaa ulkopuolelta, hengellisesti ulkopuolelta johdettu, tai on siis täysin itsenäinen Ukrainassa, eikä millään tavalla ole ulkopuolelta johdettu. Ja myöskin puhuu tällaisesta hengellisestä itsenäisyydestä. Ja sitten on myöskin olemassa tämä kreikkalaiskatolinen kirkko, joka myöskin tukee täysin Ukrainan itsenäisyyttä ja on täysin Venäjän toimia vastaan. Ja näin ollen huomataan, että vaikka kyse on samasta kirkkoperheestä, samasta kirkostakin voidaan näin sanoa, ortodoksisuudesta, tämä kreikkalaiskatolinen kirkko ei kuulu ihan siihen, mutta on niin hyvin samantyylinen noin niin hengelliseltä elämältään, jumalanpalveluselämältään, niin täällä on selkeitä jännitteitä näiden välillä. On epäluuloa toisia kohtaan, on myöskin selkeää hyökkäävää asennetta sieltä Venäjän ortodoksisen kirkon puolelta. Tilanne on epätoivoinen ja sitä tietysti kuvaa vielä myöskin se, että kun Venäjä pommittaa Ukrainaa ja kun Venäjän ortodoksinen kirkko sanoo ja väittää, että puolustavansa tällaista aitoa ortodoksisuutta, niin se minne nuo pommit tällä hetkellä lentää on Itä-Ukraina, jossa tuo Venäjän ortodoksisen kirkon alainen Ukrainan ortodoksinen kirkko on kaikkein vahvin. Ja esimerkiksi juuri pari päivää sitten Odessassa tuhoutunut katedraali kuului juurikin tuohon kirkkoon, joka periaatteessa siis on Venäjän ortodoksen kirkon alainen. Eli tämä on tämä epätoivoinen tilanne tällä hetkellä. Mutta miten tästä sitten voisi mennä eteenpäin? Ja yritän lyhyesti hahmottaa mahdollisuuksia 3 sanan kautta. Usko, toivo ja rakkaus, jotka tuossa äsken jo kuultiin. Tosin käyn nyt läpi järjestyksessä usko, rakkaus ja toivo. Jos lähdetään tuosta uskosta liikkeelle, mainitsin jo tuon yhteisen historian sieltä 900-luvun lopulta. Molemmin puolin rajaa ja eri kirkoissa lähdetään siitä, että tavallaan se kirkollinen historia lähtee tuolta 900-luvun lopulta. Silti näkemykset ja näkemyserot siitä, miten tuo usko on tuotu aina tähän päivään saakka vuosisatojen läpi, poikkeavat toisistaan jopa niin, että ne ovat aiheuttaneet suuriakin ristiriitoja ja myöskin tuoneet kirkot tähän nykyiseen tilanteeseen. Näin ollen voi ajatella, että tämmöinen yhteisen uskon perusteleminen jollain yhteisellä historialla ei vie eteenpäin. Historiassa on tapahtunut niin monia asioita 1000 vuoden aikana, ettei sieltä voi löytää sellaista perustetta, jonka kaikki osapuolet voisivat hyväksyä tässä ajassa. Venäjän ortodoksinen kirkko nimittäin esimerkiksi väittää, että Ukraina kuuluu sen edustamaan ortodoksisuuteen ja johtaa tästä oikeastaan sen näkökulman, että oikea ortodoksisuus Ukrainassa olisi siis venäläistä ortodoksisuutta. Ukrainassa taas nähdään, että Kiovan perinne elää siellä edelleen ja Kiovan perinteen ortodoksisuus ei ole riippuvainen Venäjän ortodoksisesta kirkosta. Ja sitten uskon sisällön periaatteesta. Periaatteessa eri kirkoissa on samanlaiset Jumalan palvelukset. Myös kirkon järjestys noudattaa samoja kaavoja. Mutta kun seuraa erityisesti kirkon johtohenkilöiden puheenvuoroja tässä sodan aikana, niin huomataan, että uskon tulkinnassa on eroja. Ja erityisesti Venäjän ortodoksinen kirkko tulkitsee ortodoksista uskoa tavalla, jota voi sanoa, että se ei ole ortodoksista. Esimerkiksi patriarkka Kirill
Venäjän ortodoksen kirkon johtaja yhdistää isänmaallisuuden vahvasti osaksi ortodoksisuutta ja on jopa sanonut niin, että puolustaessaan sotilas, kun hän puolustaa maataan Venäjää tuolla erikoisoperaatiossa Ukrainaa vastaan, niin kuuleman sotilaan on mahdollista päästä suoraan taivaaseen. Tällainen käsitys ei ole ortodoksinen, vaan se on nimenomaan isänmaallisuuden, kun isänmaallisuus on kytketty tuohon ortodoksisuuteen, niin sen tuoma uskon väärinkäyttö. Näyttää siis siltä, että tällä hetkellä, jos halutaan askelia kohti eteenpäin toivoa, niin tällaisissa uskon tulkinnoissa ei ole mahdollista päästä eteenpäin. Entä sitten kristittyjen rakkaus? Tässä on todettava, että sekä Venäjän ortodoksinen kirkko että nuo Ukrainan ortodoksiset kirkot ja myöskin kreikkalaiskatolinen kirkko tekevät kaikki sanojensa mukaan humanitaarista työtä sodan uhrien hyväksi. Se, millaista tuo työ erityisesti tuolla Itä-Ukrainassa Venäjän valloittamilla alueilla on, niin siitä on hyvin vaikea mennä sanomaan yhtään mitään. Mutta periaatteessa tällä tasolla jokainen kirkko ainakin sanoo tekevänsä työtä ja toteuttavansa näin rakkauden periaatetta. Mutta ongelmana on jälleen se, että Venäjän ortodoksinen kirkko, kun se toimii Venäjän valtion rinnalla, se sanoittaa ja sanoo olevansa itse uhri. Venäjän ortodoksen kirkon johtajat eivät puhu sodan siviiliuhreista Ukrainassa, vaan he näkevät ainoastaan Venäjän ortodoksen kirkon ja Venäjän uhrina, jota vastaan nyt Eurooppa, sen vapaat arvot ovat uhkaamassa. Venäjän ortodoksen kirkko siis näkee puolustavansa oikeaa uskoa. Ja Venäjän ortodoksen kirkko myöskin käyttää kirkollista kieltä, jossa se luo uhkakuvia. Se syyttää Ukrainassa toimivaa ortodoksista kirkkoa Ukrainassa esimerkiksi skismaattiseksi ja toisaalta myöskin Venäjän ortodoksen kirkko on ottanut hallintaan alueita siltä omalta Ukrainan ortodokselta kirkolta tuolla Itä-Ukrainassa. Eli ei tue tavallaan edes sitä ukrainalaista kirkkoa, jonka väittää omakseen. Kreikkalaiskatolista kirkkoa Venäjän ortodoksinen kirkko taas syyttää ortodoksisten kristittyjen vainoista ja pyrkii näillä syytöksillä lisäämään eri puraa eri kirkkojen välillä Ukrainassa. Ei voida siis puhua kristillisestä rakkaudesta. Mutta ei tilanne siellä Ukrainassakaan aina ole helppo. Nämä Ukrainan ortodoksen kirkko Ukrainassa ja Ukrainan ortodoksen kirkko, myös niiden välillä on epäluuloa. Ja vuoron perään molemmista kirkoista kuuluu ääniä, jossa ne syyttävät toisiaan vääriksi kirkoiksi ja kehottavat toinen toistaan liittymään omaan kirkkoonsa. Nämä kirkot eivät kuitenkaan taistele fyysisesti toisiaan vastaan, mutta sanat kyllä lentävät. Mikä yhdistää Ukrainassa toimivia kirkkoja on se, että ne kaikki tuomitsevat sodan. Mutta sitten, entä se toivo? Jos näyttää siltä, että ainakin tuolla virallisissa kirkon lausunnoissa unohdetaan erityisesti Venäjän ortodoksen kirkon puolelta tuo kristillinen rakkaus, ja Venäjän ortodoksen kirkko tulkitsee ortodoksista uskoaan tavalla, jota ei voida sanoa ortodoksiseksi, niin mistä sitten mahdollista on löytää toivoa? Toivo tietysti tässä tilanteessa liittyy vahvasti myöskin rauhaan, toivoon rauhasta. Mutta ei mistä tahansa rauhasta, vaan oikeudenmukaisesta rauhasta. Mitä tuo rauha sitten, oikeudenmukainen rauha, voisi olla? Siitä ei tällä hetkellä ole tutkijoilla eikä varmasti myöskään toimijoilla yhtenäistä näkemystä. Jos olisi, niin tämä epätoivoinen sota ja se, millä tavalla kirkot tuossa sodassa keskenään toimivat, olisi jo ratkaistu. Yhtenä näkökulmana on se, että kun puhutaan tulevasta rauhasta, niin on joukko, joka haluaa, että silloin siinä täytyy tietysti olla mukana kaikki nämä eri
kirkot eri puolilta rintamalinjoja, siis Venäjän ortodoksinen kirkko ja kirkot Ukrainassa. Ja tässä näkökulmassa painotetaan sitä, että kaikkia näkökulmia tulee kuunnella, vaikkei niitä hyväksyisi. Toiset tutkijat ja kirkolliset toimijat taas sanovat, että jos halutaan päästä toivoon, oikeudenmukaiseen rauhaan, Venäjän ortodoksista kirkkoa ei tulisi ottaa mukaan, tulisi keskittyä Ukrainan kirkkoihin ja tukea niitä. Tässä näkökulmassa taas ajatellaan juuri sitä, että Venäjän ortodoksinen kirkko on kyllä puhunut rauhasta ja rauhan puolesta ja puhuu edelleen, mutta se mitä se sanoillaan ja puheillaan rauhasta tarkoittaa, on jotain muuta kuin mitä se oikeasti sanoo. Ei voida siis päästä sisälle siihen. Se, niin kuin äskeisessä puheenvuorossa kuultiin, se sanan alkuperäinen merkitys jollain tavalla katoaa. Ja myöskin näiden henkilöiden mielestä nähdään se, että koska Venäjän ortodoksinen kirkko ei 22 sodan alettua tuominut Venäjän toimia, vaan asettui Venäjän rinnalle, valtion rinnalle, niin tämä on myöskin raskauttava tekijä Venäjän ortodokselle kirkolle. Venäjän ortodoksen kirkko nähdään siis, että jos se tällaiseen tilanteeseen otettaisiin, niin Venäjän ortodoksen kirkko pyrkisi vain harrastamaan propagandaa, tuomaan oman näkökulmansa esiin, eikä pyrkimään oikeaan rauhaan. Mutta mitä tarkoittaisi sitten tässä toisessa näkökulmassa se, että annetaan ääni Ukrainan kirkolliselle kentälle? Se tarkoittaisi sitä, että edistettäisiin kaikkia niitä erityisesti epävirallisia pyrkimyksiä, joita Ukrainan näillä kahdella ortodoksisella kirkolla on päästä keskenään keskusteluyhteyteen. Sillä tämä kirkkojen, Ukrainassa toimivien kirkkojen välinen kiista ei liity tähän sotaan, vaan sillä on kirkolliset perustansa ja se on alkanut jo ennen sotaa. Siksi se, että tuettaisiin näiden Ukrainassa toimivien ortodoksisten kirkkojen välistä dialogia ja keskusteluyhteyttä, voitaisiin myöskin tukea Ukrainan yhtenäisyyttä ja dialogin säilymistä Ukrainassa. Ukraina nimittäin on jo pitkään ollut moniuskontoinen maa, jossa tällainen uskonnon vapaus on kuulunut Ukrainan toimintatapoihin ja malleihin jo pitkään. Mutta se, että saataisiin nämä ortodokset kirkot yhteen, se voisi vielä ehkäistä sitä keskinäisen epäluottamuksen kärjistymistä, joka selkeästi Ukrainassa on. Ja ainut osapuoli, joka tällaisesta Ukrainan sisäisestä epäluottamuksesta hyötyy, on Venäjä ja Venäjän ortodoksinen kirkko. Näin siis näyttää siltä, että toivon näkökulmat voi lähteä nimenomaan myöskin näissä isoissa kirkollisissa kysymyksissä sieltä ruohonjuuritasolta, epävirallisista kohtaamisista, jotka toivottavasti joku päivä kasvavat myöskin virallisiksi neuvotteluiksi ja dialogeiksi, toinen toisensa kuuntelemiseksi ja sitä kautta riittävän yhteisymmärryksen löytymiseksi. Ja sitä kautta myöskin Ukrainaa näin ja Ukrainan kirkollista kenttää näin tukemalla voidaan myöskin sitten osoittaa Venäjän ortodoksiselle kirkolle ne reunaehdot, joilla ja ne arvot, joiden mukaan Ukrainassa toimitaan ja joiden mukaan myöskin ne kirkot, jotka tukevat ukrainalaisia kirkkoja, toimivat. Tässä lienee se pieni toivon pilkahdus, jota tähän hetkeen voi Ukrainan tilannetta, kirkollista tilannetta ajatellen antaa. Kiitos. Kiitos Heta Hurskainen siitä, että veit meidät aika syvälle tämän hetken Euroopan suurimpaan kriisiin ja siihen, että kuinka kirkot ovat siihen hyvin syvästi kietoutuneet. Ukrainassa eletään murheen ja puutteiden painaessa.
Mutta Sirtin vanhassa laulussa sanotaan, että murheen ja puutteiden painaessa voin laulella huolia vailla. Tämä laulu on Oi katsohan lintua oksalla puin ja se on numero 377. Laulamme seuraavaksi sen ja sitten kuulemme vielä yhden alustuksen ennen kahvitaukoa. Tämän virren aikana me keräämme myöskin kolehdin. Näiden kesäseurojen ja yhteyspäivien järjestelyt vaativat myöskin kuluja ja kustannuksia ja kolehti kerätään näiden kustannusten kattamiseen Uusheräyksen kautta. Kolehtiin voi osallistua myöskin MobilePayn kautta. MobilePay-numero on 18050. Siis MobilePay-numero on 18050. Jumala tämän lahjamme ja sen, mihin se käytetään, armollaan siunatkoon. Kolmannen ja viimeisen alustuspuheenvuoron käyttää Joni Pirinen Kuopiosta. Hän on Ilmavoimien pioneeripäällikkö. Ja Lapinlahdelle hänellä on myöskin kytkentöjä. Kaikki pesäpallon pelaajat varmaan, ainakin lapinlahtelaiset ehkä tietävät Joni Pirisen. Hän tuolla Nenupesiksen piirissä pyörittää omalta osaltaan sitä toimintaa yhä edelleen tälläkin hetkellä. Eli Lapinlahti on Jonillekin tärkeä paikka. Hän on Iisalmesta kotoisin. Ja ehkä siinä mielessä erikoinen sotilas, että harrastaa myöskin runoja. Häneltä on vastikään ilmestynyt runokirja nimeltä Tunnettu sotilas, jossa kerrotaan kaikkien Mannerheim-ristin ritaarien tarina runomuodossa. Löytyy myöskin netistä, mutta on saatavina myöskin painettuna kirjana. Katsotaanpa ja kuunnellaan, minkälaisia näköaloja toivottomuudesta toivoon Joni meille tuo. Ole hyvä. Hyvä kirkkoherra Lauri, keskustelukollegio Heta ja Hannu, arvon kesäseurojen väki. Ihan yhtä lailla niin kuin edellisilläkin puhujilla on ollut ilo ja kunnia olla paikalla, niin Lauri vähän tuossa jo vei jalat suusta ja kertoi, että minullakin tätä linkan on. Vuodesta 1998 lähtien iso osa sydämestäni on sykkinyt Lapinlahdelle ja sen nerkoon, pienelle gallialaiselle kylälle, jos tällä tavalla pesäpallotermein puhutaan. Pohjanmaallahan on oma nerkoo tuo Vimpeli, ja Savon Vimpeli on nerkoo, niin kuin me tämän asian ilmaisemme. Puhuttiin, että ollaan tultu vähän syvään päähän. Minä omalta osalta sitten myös yritän keventää, joskin tuon myös hieman sellaisia tunteita ja tulkintoja siitä, mitä sotilaana olen saanut kokea näiden viimeisten vuosien aikana. Peilaan omakohtaiseen elämään, toki ammattisotilaana ja upseerina, mutta kuljettelen tarinoiden kautta, koska rakastan tarinoita ja niiden kertomista. Koronapandemia on ehkä yksi sellainen, mistä ollaan niin kuin päästy juuri. No ei siitä oikeasti olla päästy, se on keskuudessamme aina ja iäti. Sen jälkeen meillä on tullut tämä sota ja juurikin nämä tekijät on varmaan ne, jotka suomalaisillekin ovat sitä toivottomuutta aiheuttaneet. Ukrainaan vien meitä vain siltä osin ja ehkä runonkin muodossa sitten myöhemmin, kun ajattelen näin, että kerran kohtalomme on ollut sama, meidän suomalaisten on helppo samaistua tuohon, mitä tuolla maailmalla ja Ukrainassa tapahtuu, mutta kun katsomme tätä hienoa maatamme tällä hetkellä ja näemme, miten täällä voidaan, vaikka Hannu sanoi, että maailman onnellisin kansa, me tiedetään, mitkä ne on ne asiat, mitkä täällä kivistää, mutta siltikin Suomen kauneus ja luonto ja vapaus on kuitenkin jotain sellaista, mistä kaikkialla ei voi nauttia. Ei Laaksoa, ei Kukkulaa, ei vettä rantaa rakkaampaa, näin Runeberg aikoinaan kirjoitti. Pohdin noita sanoja, kun tulin tänne Lapinlahdelle. Lähdin Lapinlahti-kierroksella niin kuin Hetaakin, kävin tuttuja moikkaamassa. Ne ovat tuossa aidan toisella puolella Kirkkomaalla. Ja siellä muutaman ajatuksen mielessäni kävin läpi, miten tähän ollaan tultu ja
mihinkäs minä olen menossa. Ja se oli tällaista pohdiskelua itsensä kanssa. Olen tehnyt tämän työn itseni kanssa, olen löytänyt elämäntarkoituksen 30-vuotiaana ja sitten tuossa joku kävikin kysymässä, että miksi takia olet upseerismies, niin olen löytänyt sitten muitakin asioita. Se, että mitä minä olen muille ihmisille, niin vähän vanhemmalla iällä ja elämäntarkoituksen ja tämän oman olemisen helppous. Joku on puhunut olemisen sietämättömästä keveydestä, niin kun sen on löytänyt, niin on ollut helppo kohdata myös näitä vaikeita hetkiä, joita kieltämättä elämässä on tässä viimeisinä vuosina ollut. Joitakin vuosia sitten koimme perheessä traagisen vuoden. Vuosi alkoi niin, että meillä oli muutamaan kuukauteen 5 hautajaiset. Ja kun olimme vaimoni tädin hautajaisissa, niin poikani tuli tuolloin hyvin surullisissa merkeissä, kuten koko saattoväki siellä oli äidilleen sanomaan, että äiti, voitko luvata minulle, että kukaan ei enää kuole? Vaimoni sanoi, että rakas Niilo, ei äiti voi sellaista luvata. Ja 2 kuukauden päästä tästä menetin täysin yllättäen isäni. Tämä ehkä on osin sitä, mitä puhuttiin tuolla alustuksessa tämän kollegion ja kirkkoherra Laurin kanssa. Tämä elämä, mitä elämme, niin se on ihmeellinen matka. Siitä pitää nauttia jokaisesta päivästä. Ei elää niin kuin viimeistä päivää, mutta elää jokainen päivä niin kuin se olisi viimeinen. Sillä tavoin, että voi päivän jälkeen kiittää ja kiitollisena käydä levolle ja odottaa sitä jo täälläkin mainittua huomista ja toivoa, että se sieltä tulee. Oma henkilökohtainen poikkeusolojen eläminen, luulin tietäväni ja tiesin luulevani sitten myöhemmin, tapahtui 2019, kun sain olla eräässä kansainvälisessä harjoituksessa täällä Suomessa merkittävässä roolissa. Ja tuo kansainvälinen harjoitus pakotti minut, joka ei äidinkielenään puhu englantia, amerikkalaisten ja muunmaalaisten kanssa kommunikointiin, joka oli luonnollisesti kuormittavampaa kuin normaali työarki. Esimiehelleni sanoin tuolloin vuonna 2019, kun olin selvinnyt tuosta hieman fyysisenkin oirehdinnan jälkeen, että nyt minä olen kokenut ne normaaliolojen poikkeusolot. Mutta enpä arvannut, että tuo lausunto kävisi seuraavana vuonna toteen meille kaikille suomalaisille. Keväällä 2020 Suomeen julistettiin poikkeusolot, ensimmäisen kerran sotien jälkeen. Huomioitavaa on, että nämä poikkeusolot eivät nyt olleet sotilaalliset poikkeusolot. Meillä puolustusvoimissakin puhutaan sotilaiden poikkeusolojen tehtävistä, mutta ehkä itse edelleenkin puhuisin sodan ajan tehtävistä ja rauhan ajan tehtävistä, koska sotilaita tuo kosketti nyt omalla tavallaan vähän erikoisesti. Tässä vaiheessa minä vähän kevennän. Vai miltä se näyttää, että silloinen kapteenismies meikäläinen poikkeusolojen tehtävissä, lapseni, jotka siellä varmaan katsovat esitystä, taas naureskelevat, että isä kertoo jälleen tuota tarinaa. Minä 8 viikkoa ammattisotilaana taistelin poikkeusoloissa alushoususillani kotini keittiössä. Paistoin jauhelihaa, keitin makaronia. Toimin esikoulun ja 4. luokan opettajana. Se oli mukavaa aikaa. Opin paljon muun muassa siitä, miten siika kutee, miten suomalaisia lehmiä kasvatetaan ja laidunnetaan. Ja saksofonin soitosta tuli minulle melkein itsellekin harrastus. Mutta eipä osannut arvata silloin Joni sitä, että vielä koittaa se toisenlainenkin aika. Ja muutama vuosi koronapandemiaa elettyämme tultiin tuohon viime vuoden kevääseen, josta tässä myöskin ollaan puhuttu, jolloin maailmanjärjestys meni käytännössä uusiksi. Helmikuu 22 ja sen vaikutukset Suomeen ja puolustusvoimiin ja sen sotilaisiin oli merkittävä. Ja nyt kun puhun vain omalta osaltani, niin voin sanoa, että viime vuoden aikana koin jotain sellaista, mitä ajattelinkin, että siinä vaiheessa, kun sitä sotilaallista suorituskykyä yksilöstä, joka on kadettikoulun käynyt ja valmistautuu siihen, että tarvittaessa antaa vaikka henkensä suomalaisten puolesta, niin sitä mitataan niin kovalla tavalla kuin sitä mitattiin, niin sitä en todella osannut arvata.
Kesäkuussa alkoi kaikua tiedottaa oikeastaan aikaisemmin keväällä jo siitä, että Puolustusvoimat tulee saamaan paljon rahoitusta, ja kun mainittiin, että olen tuleva ilmavoimien pioneeripäällikkö, eli 1.9. aloitan sitten Suomen puolustusvoimien ainoiden ilmavoimien pioneeripäällikkönä, niin siinä vaiheessa kuitenkin viime vuonna vielä Karjalan lennoston pioneeripäällikkönä, jota vielä 1 kuukauden tässä ole, niin sain olla rakentamassa suojaa yhdelle ilmavoimien operoivalle valmiusyhtymälle. Ja sitä suojaa tehtiin juuri sen takia, että jos Suomelle kävisi samalla tavalla kuin Ukrainalle oli käynyt. Minulla kaikessa työssä keskiössä oli se, että en saa epäonnistua, en saa myöhästyä. Muistissa oli ne miehet, jotka menivät aikoinaan talvisodan summaan Mannerheim-linjalle. Joku siellä potkaisi piikkilangan pätkää ja totesi, tässäkö se Mannerheim-linja on. Ja siinä se oli. Siellä ei ollut mitään muuta. Kuten sanoin, niin jouduin omassa työssäni todella tiukille. Kesäkuussa, kun rupesin katsomaan kalenteria, niin totesin lähemmille kollegoille ja perheelleni, että ollaan vuoden puolivälissä. Minulla on 60-70 sotaharjoituspäivää vielä jäljellä tänä vuonna. Lomat on pitämättä. Tämä käytännössä tarkoitti sitä, että kesäkuusta eteenpäin joko olin 24 tuntia töissä, päivystin tai lomalla. Tätä tahtia jatkui aina marraskuulle asti, kun viimeisiä rakennustöitä tehtiin. Muistan hyvin sen, kun tuolla Utissa kollegani kanssa iltamyöhällä olin lentokenttäalueella lentokonesuojia rakentamassa ja nousin ajoneuvosta ja jotenkin tuntui sydänalassa siltä, että ihan niin kuin vähän olisi rytmihäiriöitä. Siinä vaiheessa vain totesin itselleni, että nyt on pakko jaksaa. Se joulu ja lomat antoivat nyt sitä toivoa. Sieltä ne tulee ja kyllä minä vielä pääsen palautumaan. Ja niin siinä kävi. 1 viikon lomalla jouluna en kuitenkaan olisi palautunut, mutta 2 viikon loma jo palautti. Ja näin ollen päästiin sitten tähän vuoteen. Viisaat esimieheni sanoivat, että nyt voit Joni ottaa vähän rauhallisemmin. Ja se rauhallisemmin ottaminen on sitten tarkoittanut sitä, että kalenteri on täytetty 2 kauheammin tälle vuodelle, että voi sitten rentoutua. No tämä oli tämmöinen huumoripätkä, mutta olemme olleet kuitenkin rauhallisimmissa olosuhteissa. Ja voin sanoa näin jälkikäteen, että nyt me emme myöhästyneet. Tuo rakennustyö, mistä olette julkisessakin sanassa nähneet, mitä Puolustusvoimat viime vuonna teki, niin voisin sanoa näin, että jos aikoinaan rakennettiin Salpalinja, niin ehkä tämä nyt on sitten edellisten sotien aikaisen varautumisen jälkeen suuri rakennustyö, mitä Puolustusvoimat ovat tehneet, ja me olemme valmiit. Olen paljon miettinyt luonnollisesti näitä töitä tehdessäni tätä suomalaisten ja Hetankin mainitsemien ukrainalaisten elämää ja kohtalon samanlaisuutta. Ja enkä vähiten sen takia, että myös viimeiset 2 vuotta on mennyt kirjoitustyön parissa, kun olen noista Mannerheim-ristiritareista kirjaa kirjoittanut. Mannerheim-ristiritareista voisin sen mainita, mikä heihin kaikkiin oikeastaan liittyy, on se, että he ovat olleet kiperässä paikassa ja usein se toivo oli mennä. Mutta niin he vain viimeisillä voimillaan saivat ponnisteltua sen ihmetteon aikaan, mikä toi heille tämän sankarin aseman. Ehkä tuo viime vuosi oli itselle sitten sellainen samanlainen. Kuten sanoin, niin minusta mitattiin se, mikä suomalaista sotilaasta rauhan ajan oloissa on mitattavissa. Tiedän, että seuraavaksi, jos joudun vastaavanlaisiin olosuhteisiin, niin se tarkoittaa sitä, että vaativampaa on vain kuoleman vastaanottaminen. No, jos me olemme täällä vakavissa tunnelmissa ja pitää kuitenkin kertoa jotain siitä toivostakin, mikä tuo ammattisotilaalle toivoa, niin muutaman itselläni toimivan vinkin voisin tässä teille kaikille jakaa.
sekä ihmisen henkisen hyvinvoinnin että fyysisen hyvinvoinnin parantamiseen. Minä olen huomannut sen, että asioista avoimesti puhuminen, ystävien, läheisten, joskus jopa tuntemattomien, niin kuin nyt tässä teidän kanssa, se saattaa helpottaa. Kirjoittaminen on ollut minulle parasta terapiaa. Olen lukenut paljon ja huomannut, että moni sodan ajan kokenut on päässyt niistä sodan ajan traumoista sillä, että on kirjoittanut paperille. Näin ollen, jos meidän tässä normaalissa arjessamme joku asia ahdistaa, niin minä suosittelen teitä kaikkia, kirjoittakaa muutama rivi paperille ja väitän, että se jo helpottaa. Suomen kauneus, luonto, puoli tuntia ulkoilmassa vaikka vesisateella, suosittelen sitä teille kaikille. Vaikka se ei aina niin mukavalta tunnukaan lähteä vesisateeseen viemään koiraa tai jotain muuta vastaavaa, niin kun käytte katsomassa, miltä tämä ympäröivä yhteiskunta täällä Lapilahdella tai tässä näkyy jonkun verran tuttuja, on Iisalmesta ja muualta, sillä kotopuolessa näyttää, niin samalla te tulette ajatelleeksi juurikin niitä asioita, mistä minä olen puhunut. Kuinka hienossa maassa ja puolustamisen arvoisessa maassa saammekaan elää. Ja loppujen lopuksi vähän tuohon Hannun teemaan, että meillä ei asiat niin hyvin olekaan, niin tulette ehkä pohtineeksi, että meillähän onkin asiat ihan kohtuullisen hyvin. Yhteisöt ovat ihmiselle tärkeitä. Ihmistä ei ole luotu kulkemaan yksin. Jokainen ihminen tarvitsee jonkun yhteisön ja minulla muun muassa yksi sellainen yhteisö on tämä lapilahtelainen Nenu Pesis, jossa vuodesta 1998 olen saanut toteuttaa itseäni ja josta erittäin hyvät ystävät ja muistot elämään on jäänyt. Vaikka tuo korona oli kova koettelemus ja saattaa olla tässäkin joukossa joku sellainen, joka on menettänyt rakkaimpansa, niin jotenkin haluaisin näin suomalaisena sotilaana nähdä myös sen, että Ukrainankin tilanne tähän jatkoksi linkitettynä, niin ehkä meidän pienen kansakunnan lohtu ja toivo on nimenomaan haettavissa siitä, että olemme olleet joskus pahemmissakin paikoissa ja niistä on selvitty. Suomi ei ole enää yksin. Suomi ei ole enää idän ja lännen välissä. Minulla olkapäillä on Karjalan-lennoston joukko-osastotunnus, jossa on idän käyräsapeli ja lännen suoramiekka. Suomi on valintansa tehnyt. Enää ei ole asioita, joita sanellaan Suomen ulkopuolelta. Henkilökohtainen mielipiteeni on, että Suomi on nyt itsenäinen maa. Veteraanisukupolvien teot saavat nyt lopultakin sen arvostuksen, mikä niille kuuluu. Välillä on ollut toisenlainenkin aika. Omasta puolestani haluan olla kertomassa suomalaisten sankareiden teoista. Aivan kuten Runeberg kertoi aikoinaan suomalaisista ennen maamme itsenäisyyttä. Tähän lopuksi luen teille lyhyen pätkän Wolf H. Halstin talvisodan päiväkirjasta ja suomalaisen kunniasta. Suomalaisen kunnia. Ja vielä, niin kauan teillä on suojattu lies, kun on pystyssä yksikin mies. Suomalaisen kunnia on kallis, kalliimpi kuin maailman mahtavat uskovatkaan. Näin kirjoitettuna tuo vaikuttaa pöyhkeilevältä fraasilta. Eivätkä miehemme sitä niin kauniisti sanokaan. He juttelevat esimerkiksi näin. Tappelemme Tornioon saakka, että akat ja kakarat pääsee turvaan. Sitten tappelemme toisinpäin, että saadaan tilaa. Me siis taistelemme uskon voimalla ja kunniamme puolesta. Suomen äsken vielä niin materialistinen kansa kamppailee nyt kahden materialistien mielestä täysin järjettömän idean edestä. Se on saavuttanut suurimman voittonsa. Se on heittänyt pois vieraan rihkaman ja palauttanut menneiden polvien suoralle, mutkattomalle tielle. Kuten Runebergin sankarien esikuvat ovat nämäkin miehet ulkonaisesti kaikkea muuta kuin ylväitä.
He eivät suinkaan lausu runoja, vaan he kiroilevat kuin tataarit. He tyhjentävät kellareita ja ryyppäävät, läiskivät vapaahetkinä venttiä ja pitävät kevyesti puettujen naisten kuvista, kun originaaleja ei ole saatavilla. Joskus he juoksevat karkuunkin, Herra nähköön. Heitä on monenlaista väkeä. Eivät he itse tiedä olevansa idealisteja, yhtä vähän kuin Runebergin miehet sen tiesivät. Mutta kerran on tuleva uusi Runeberg, joka näkee partaisen ja ryysyisen ulkokuoren, kirousten ja muun kuonan läpi suoraan heidän sieluunsa, jota he ehkä eivät tiedä edes omistavansakaan, ja vangitsee sen muutamiin lyhyisiin mestarin hengen muovaamiin säkeisiin. Ja aivan lopuksi luen teille muutaman säkeen. Sain mä kirjeen sodan aikaisen, sen kirjoitti tuo mies puujalkainen. Kertoo siinä hän haavoittumisestaan, huolissaan on palaamisestaan. Kerran nähdään vielä uudelleen, päättää kirjeen terveisiin hän pojilleen. Nyt mun vuoro pojille on puolestaan kertoa tätä viimeisen ritarin tarinaa. Tämä on Mannerheim-risti viimeinen, jälkeen noiden Suomen sotien. Rivi tuo jääkäristä alkava, lopuksi on jääkäriin palaava. Laakuksesta alkavaan tarinaan monta lukua mä kirjoittaa saan. Viittaan kansallisrunoilijaan, joka Vänrikin tarinat kirjoittaa. On siitä Vänrikistä tullut kapteeni, joka tarinat nää joskus aloitti. Ja kun sota jälleen tulee Eurooppaan, hänet majurina nähdä saan. Ritarit hän saa taistelemaan puolesta itsenäisen isänmaan. Sitä Runeberg saanut tehdä ei, silloin ei, oli vielä selvästi nei. Nyt itsenäiset päätökset tehdä saa Suomi-neito ihan ensimmäistä kertaa. Kiitos kuuluu monelle, kiitos on ritarien. Minä olen Laakso, ritari viimeinen. Tämä runo ja teos on omistettu Suomelle, teille kaikille ja sen urhoolliselle kansalle. Kiitos suomalaiset sankarit, yhäkin aika velikultia. Kiitoksia kaikille teille 3 alustajalle. Oli todella virkistävää kuulla 3 hyvin erilaista alustusta ja näkökulmaa Toivosta. Jos teille on tullut mieleen kysymyksiä ja pohdintoja ja kommentteja, niin kohta on niihin mahdollisuus. Vietämme vielä pienen hetken yhdessä keskustellen ja pohdiskellen ja päätämme illan sitten iltahartauteen, mutta tässä välissä on mahdollisuus nauttia tarjoilusta. Tuolla kirkon perällä on kahvia ja teetä ja jotain pientä purtavaa. Pidämme pienen kahvitauon ja sen jälkeen vielä pienen hetken istumme yhdessä keskustellen ja lopuksi hiljentyen. Nyt kahville. No niin, meidän alustajamme saadaan nyt tänne vielä kirkon eteen altavastaajiksi ja pieni keskustelutuokio heidän kanssaan voidaan vielä käydä. Mä voisin itse aloittaa ajatuksella, joka tuossa Joni Pirisen alustuksen loppupuolella tuli vastaan, kun hän sanoi, jos oikein en tiedä ymmärsinkö oikein, että se liittyy jotenkin Suomen NATO-jäsenyyteen, en ole varma riittyykö se siihen, mutta sanoit sillä tavalla, että nyt Suomi on itsenäinen. Mulle tuli niin kuin mieleen, että siis nyt kun meillä on myöskin täällä Euroopan unionin edustaja, nyt kun Suomi on Euroopan unionin jäsen ja Suomi on NATOn jäsen, niin onko todellakin niin, että nyt vasta Suomi onkin itsenäinen, kun se on liittynyt tämmöisiin vahvoihin yhteisöihin? Et jotenkin toivoisin, että haluaisitteko vähän avata tätä ja oletteko tosiaan sitä mieltä, että Suomen itsenäisyys toteutuukin parhaiten vasta yhdessä toisten kanssa, liittoutumalla eikä olemalla täysin omillaan? Kuka haluaa aloittaa? Täällä on mikrofoni, voidaan panna sitä kiertämään.
No niin, minä voin aloittaa, kun tuolta meikäläisen puheesta tämä tuli. Toki tämä oli tämmöinen niin kuin oma mielipiteeni, ja vaikka näissä verkkareissa olen, niin nimenomaan oma. Ja ehkä tämmöinen niin kuin juuri tuon runouden kautta ja veteraanisukupolvien työn kautta tullut ajatus siitä, että kuitenkin tämä aika, mitä tässä ollaan eletty, niin paljon puhutaan siitä, että suomalaista päätöksentekoa tai siihen ollaan vaikutettu, siihen varmaan vaikutetaan jatkossakin, mutta tämä NATO-päätös on nyt ollut niin kuin semmoinen selkeä, me ollaan nyt kantamme ilmaistu ja puolemme valittu, ja se on hyvin selvä nyt se raja, mikä tässä ollaan NATO-rajan myötä Suomeen saatu. Ja tätä ehkä nyt kaikkein eniten sillä tarkoitin. Toki Suomi on ollut aina itsenäinen maa, mutta niin kuin viittasin, niin ehkä meidän päätöksentekoon on sitten pyritty ainakin vaikuttamaan, jos ei suoranaisesti vaikutettu tuolta ulkopuolelta. Niin, se on tietenkin millä tavalla itsenäisyys sitten määritellään, että jotkut ovat sitä mieltä, että toisen maailmansodan jälkeen sitten Suomi ei ollut puhtaasti itsenäinen, koska meillä oli YYA-sopimus, me olimme tietyllä tavalla riippuvaisia, mikä näkyy sitten muutamissa tilanteissa myöskin kansainvälisillä foorumeilla. Yksi esimerkki, minkä monet suomalaiset tietää tässä, on vaikkapa se, että Max Jakobson oli nousemassa YK:n pääsihteeriksi, mutta se ei sopinut Neuvostoliitolle, ja näin ollen se ei ollut mahdollista. Suomi ei pystynyt itsenäisesti esittämään, vaan me joudumme kysymään erilaisia asioita Neuvostoliitolta silloin. Jotkut sitten sanoivat, että kun Neuvostoliitto hajosi sitten 90-luvun vaihteessa, että siitä sitten vuoteen 1995, kun me ei oltu vielä Euroopan unionissa, että se olisi ainoa oikea itsenäisyyden aika, mutta toisaalta sitten voi miettiä sitäkin, että olimmeko me silloin itsenäisiä ja mitä se tarkoittaa. Moni muistaa sen ajan, me olimme erittäin pahasti velkaantuneita ja Suomessa tapahtui devalvaatio ja näin edespäin. Me oltiin melko lailla maailman ennen muuta aasialaisten ja japanilaisten pankkien armoilla, että ylipäätään emme tehneet konkurssia. Ja yksi määritelmä myös itsenäisyydessä on, että jos et ole taloudellisesti itsenäinen, niin silloin ei ole itsenäinen. Mutta mäkin ymmärrän näin, että me olemme itsenäisiä Suomessa olemalla Euroopan unionin jäseniä. Euroopan unioni ei ole liittovaltio, mutta se ei ole myöskään niin kuin YK tai joku kansanliitto, vaan se hienosti sanottuna sui generis, eli se on itsenäisten valtioiden yhteen liittymä, ja toki sitten täytyy vaalia siellä, että sitä kansallista itsenäisyyttä, kansallista itsemääräämisoikeutta voidaan niin kuin ylläpitää myös jatkossakin. Ja sitten mitä tulee tähän sotilaalliseen liittoutumiseen, niin Joni tämä varmasti paremmin tietää, ja ymmärrän näin, että meillä on myös itsenäisyys siinä Naton sisällä, että me voimme itse päättää se, että mihin operaatioihin lähdemme tai emme lähde, mutta sitten on olemassa artikla 5, mikä sitten tietenkin velvoittaa myös sitten osallistumaan yhteisvastuuseen, mutta sen myöskin maa voi sitten itse määritellä. Eli kyllä me näin itsenäisiä ollaan, mitä nyt itsenäisyydellä tarkoitetaan. Ehkä tällä kysymyksellä, niin tämä nyt ei suoraan kirkkojen väleihin liity, mutta sillä on myös vaikutuksia kirkkojen väleihin. Nimittäin se, että Suomi ja Suomen luterilainen kirkko heti tämän 22 sodan alkaessa tuomitsi niin selkeästi Venäjän toimet ja Suomen luterilainen kirkko, Venäjän ortodoksikirkon toimet, niin se myös osoitti, että Suomen luterilainen kirkko toimii itsenäisesti. Arkkipiispa silloin totesi, että suhteet Venäjän ortodoksiseen kirkkoon laitetaan kaikki poikki ja ne voidaan lähteä stipendivaihtoihin tai virallisiin oppikeskusteluihin, kun Venäjän ortodoksinen kirkko selkeästi tuomitsee nämä sotatoimet. No niin, tästäpä päästiin liikkeelle. Nyt minä antaisin sinne yleisön puolelle sitten, olkeepa hyvä. Pauli. Mikrofoni ei yllä kovin kauas, mutta jos voi tulla tähän puhumaan, tai sitten toinen, että minä toistan kysymyksen. Tavallisena tallaajana, kun seuraan noita uutisia ja tätä ajan kulua, niin on pistänyt silmään tässä NATO-keskustelussa se, että nyt kun Suomi on NATO-jäsen ja ennen jo siihen liittymistäkin, niin tulee ilmi näiltä johtajien taholta, että nyt me ollaan turvassa ja nyt meitä ei tavallaan niin kuin mikään vaara uhka, kun tämä NATO takaa meille turvallisuuden ja
se suoraan sanottuna tuntuu lapselliselta ja tämmöinen, että mikä tai niin kuin joku NATO-liitto, tämmöinen sotilaallinen liitto voi olla. Nyt sitten kun ollaan NATO-jäseniä, niin nyt aika usein tuolla tiedotusvälineessä tulee sitten pelko siitä, että jos Yhdysvalloissa, joka on johtajamaa NATOssa, niin siellä vaihtuu vaikka hallitus, onko ne enää sitten tuon sopimuksen takana ja miten siinä käy. Onko tämä nyt ihan niin kuin täysin realistinen tämä turvallisuuden tunne? Perustuuko se mihinkään sillä tavalla niin kuin realismiin? Vai onko se vaan sillä tavalla vähän, että se nyt on vaan tässä näin? No niin, en osaa paremmin sanoa. Ehkä Jonille tuo kysymys parhaiten istuu. Kiitos, erinomaisen hyvä kysymys, ja tuossa vähän käytävällä jo puhuinkin, nyt päästään tähän aiheeseen, että ennen NATOa ja nyt siihen toivoon ja toivottomuuteen. Me Suomessa ollaan 80 vuotta tehty ennen NATOa puolustusvoimissa töitä tiettyyn suuntaan, ja nyt Ukrainan kriisi ehkä osoitti sitten sen, että me ei olla tehty väärään suuntaan niitä töitä. Jos jossain, niin Suomessa ollaan varauduttu juuri sellaiseen uhkaan, jonka tuo Ukraina koki. Ja nyt niin kuin NATO-kannoista, jos puhutaan, niin ehkä itsekin oli vähän skeptinen niin kuin siihen NATOon liittyen. Ja juuri nuo, mitä Hannu sanoi, ja hyvä, että avasitkin sen, kansallinen päätöksenteko täällä niin kuin, pakko ei ole lähteä niihin kaikkiin operaatioihin vastaavaa mukaan. Eli se mitä NATO tuo niin kansalliseen puolustukseen, niin minä koen näin, että ei me välttämättä niin kuin NATOa tarvita mihinkään. Meillä on todella hyvässä kunnossa olevat puolustusvoimat ja hyvä valmius, ja se turvallisuuden tunne pitäisi tulla jo siitä. Ja tuossa omassa puheessa yritin myöskin vähän tuoda sitä esille nimenomaan toivon näkökulmasta, että me ollaan tehty asioita Suomessa oikein, ja meillä on ollut hyvä valmius. NATO on nyt vain sellainen hyvä lisä tähän, mutta edelleen Suomen puolustuksesta, niin kuin Hannu tuossa totesi, siitä vastaa suomalaiset, ei NATO. Se on vaan lisuke sitten siihen päälle. No niin. Tulisiko vielä kysymyksiä sieltä kirkon penkistä? Eeva. Kiitos erinomaisista alustuksista. Tuohon Ukrainaan liittyen, kiitos valaisit tuota uskontoa, mutta ihan niin kuin kansalaisten kannalta, Suomi kun kävi sotaan, niin meillä oli kotiuskonto ja isänmaa. Mikä on sen uskonnon ja kirkon merkitys kansalaisille ja siihen puolustustahtoon ja itsenäisyyteen? Millä tavalla se vaikuttaa? Voisi ajatella sillä tavalla, että ruohonjuuritasolla kirkon tehtävä Ukrainassa on, ja se toimii nimenomaan kirkkona, palvelee hengellisissä kysymyksissä ruohonjuuritasolla. Mutta sitten just julkisesti niin on tärkeää nimenomaan se, että mitä ne kirkot sanoo ja millä tavalla ne esiintyy. Ja nyt niin kuin esimerkiksi kertoin siitä Venäjän ortodoksisen kirkon alaisesta, tai joka on kuulunut Venäjän ortodoksisen kirkon alaiseen, se Ukrainan ortodoksinen kirkko, niin siitä hirvittävän paljon ihmiset, tai siis ennen sotaa ihmiset kertoivat kuuluvansa tähän kirkkoon, mutta kun sota läheni ja sodan aikana, niin yhä suurempi osa ukrainalaisista on sanonutkin, että he eivät kuulu tähän kirkkoon, vaan siihen toiseen kirkkoon. Ukrainassa ei ole sellaisia tilastoja tai sellaista jäsenrekisteriä, niin kuin meillä Suomessa on, että me tiedetään tasan tarkkaan, kuka kuuluu mihinkin kirkkoon, vaan siellä nämä tilastot perustuu siihen, että ihmisiltä kysytään, että mihinkin kirkkoon he kuuluu. Ja nyt tosissaan, kun sota läheni ja sodan aikana, niin yhä useampi sanoo, että he kuuluu tähän ukrainalaiseen ortodoksisen kirkkoon Ukrainassa kuin siihen toiseen. Eli tällä kirkollisella niin kuin liittymisellä on merkitystä siellä niin kuin ihan kansan keskuudessa, ja kansa niin kuin haluaa tällaisella ehkä niin kuin ilmaista sitä, että he myöskin tukee nimenomaan Ukrainaa ja ukrainalaisuutta, ja sillä tavalla tulee semmoinen kansallistunnekin esiin sitten, koska niitä epäilyksiä sitä toista kirkkoa kohtaan, jolla on niitä yhteyksiä Venäjälle, on olemassa, ja just niitä epäilyksiä siitä, että millä tavalla se toinen kirkko ehkä palvelee Venäjän tai Venäjän ortodoksisen kirkon tarkoituksia. Kiitos. No niin, areena on vapaa kysymyksille.
No niin, siellä. Joo, kiitos alustajille. Ei yhtään oma toivo kyllä lisääntynyt tuosta. Jotenkin tuntuu, että eletään kummallisia aikoja. Kaikenlaiset liittoutumat ja muut, niin ne lähinnä perustuu kauhun tasapainoon, että ne jonkinlaisessa balanssissa. Ilmeisesti tuo Venäjänkin tilanne, se on sillä maan sisällä, pitää olla se kirkonkin siinä jollakin lailla yrittää. Mutta että yhtään sotaa ei mun muisti monta sotaa olekaan, mutta niin pännällä ne on eikä pyssyillä se rauhan saatu aikaa. Jotenkin, en tiedä, kun on hyviä näitä rauhallisia kausia, niin siellä sitten aina joku tyrannia itää rauhassa, mutta että se ilmeisesti tämä maailman rauha vaan perustuu kauhun tasapainoon. Perustuuko? Kuka haluaa vastata? Joo, ehkä tuohon, mistä Paavo lähti liikkeelle, niin voisi todeta niin, että tuossa omassa puheenvuorossakin sanoin, että kun lukee tämän päivän lehtiä, niin kyllä ne melko toivottoman kuvan antaa, että jos ei tuntisi suomalaista todellisuutta, niin voisi niin miettiä, että uskaltaako tänne edes lomalle tulla, kun kaikki iltapäivälehtien otsikot, melkein kaikki ovat jotenkin negatiivisia, jotakin pahaa tapahtuu ja näin edespäin. Kyllä se toivon näkökulma on niin kuin melko ohutta. Ja toisaalta sitten kun katsoo, niin samanlaisia aikakausia on ollut maailmassa myös, että pahuutta ja toivottomuutta ja sitä, että sanat ei enää tarkoitakaan, mitä niiden pitäisi tarkoittaa. Ja on syntynyt erilaisia diktatuureja ja hirmuhallintoja. Eli se ihminen ei eikä kuitenkaan sitten ole muuttunut, vaikka ajat ovat muuttuneet, mutta jollakin tavalla sitten pohjimmiltaan se halu valtaan ja asemaan ja erilaiset tämän tyyppiset sitten näkyvät siellä. Ja toki se tuo sitä toivottomuutta tähän meidänkin aikaan, koska jos nyt ajatellaan Venäjää ja katsotaan niiden historiaa, niin jotenkin vaan tiettyjen tsaariajan jälkeen, tiettyjen niin kuin rauhanjaksojen jälkeen sitten on tullut uutta sotaa ja jollakin tavalla ihmiskunta on sitten kykenemätön tuohon rauhaan. Mutta jollakin tavalla pitäisi ajatella se, tai itse ajattelen niin, että kun laulu sanoo, että jonkun turva Jumalassa, turvassa on paremmassa, eli kyllä jos todellista rauhaa halutaan, niin ei se synny tämän maailman päätöksien päätteen pohjalta, vaan sitä pitää rukoilla ja Jumala on valmis antamaan sen rauhan. Mutta kysymys on siitä, että olemmeko me ihmiskuntana valmiita ottamaan sen vastaan ja nöyrtymään siihen, että tavallaan se tarkoittaa sitten niin kuin alistumista Jumalan kasvojen eteen. Ja jotenkin se tämmöinen inhimillinen ihminen, niin se haluaa muutenkin sen omankin voimansa näyttää. Ja valta turmelee ja ehdoton valta turmelee ehdottomasti, niin kuin se on nähty. Mutta että kyllä tässä ajassa on paljon semmoisia huolestuttavia merkkejä, jossa niin kuin miettii, että niin kuin joku kirjoitti, että on niin kuin kaksi mahdollisuutta, miten tästä päästään eteenpäin. Toinen on joku äärimmäinen katastrofi, tai toinen on sota, mikä on myös äärimmäinen katastrofi. Että ihmiset niin kuin pysähtyy miettimään, mikä on ihmisen elämän merkitys ja tarkoitus ja niin kuin perimmäisten asioiden äärelle. Nyt niin kuin Venäjällä ehkä yksi keskeinen arvo on mammona, raha, ja voi sanoa, että melko pitkälle länsimaissakin mennään sen perässä, eli kun seuraa mitä ihmiset arvostaa ja arvottaa, niin se liittyy jollakin tavalla vaurauteen ja rahaan. Ja jollakin tavalla ne perusarvot, jotenka päälle sitä elämää pitäisi rakentaa, on käynyt melko ohuiksi. Niin, ja siitä on sitten merkkejä. Niin kuin teidän viisas piispanne on kirjoittanut hyvän kirjan. Se on ymmärtävää uskoa etsimässä, jos muistan oikein sen kirjan nimen. Hän niin kuin toteaa sen, että kun yksinäisyys on yksi suuri ongelma tällä hetkellä Suomessa ja tuonne toivottomuus, niin kuinka se on tämän somekulttuurin se niin kuin vastapuoli, eli yksilöllisyys ja somekulttuuri ja näin edespäin, niin sen vastapuolena tulee tämä yksinäisyys ja sitä kautta sitten tämmöinen epätoivo ja toivottomuus. Ja onhan tämä maailma sillain muuttunut,
Että meidän nuoruudessa sitä, että jos olisi joka päivä lyönyt johonkin omaa kuvansa ja pyytänyt tykkäyksiä, olisi nimitetty narsismiksi, mutta tänä päivänä se on jotakin semmoista yleisesti toivottua ja sen pohjalta sitten ei riitä enää 1 kanava, vaan niitä on 4-5 kanavaa, mihin pitää saada niitä tykkäyksiä. Jos niitä ei tule, niin maailma loppuu sitten, että näin se vaan menee. Jotenkin ajattelen, että kauhun tasapaino, niin se kauhu viittaa siihen, että pelätään toista. Ja kristiuskohan pyrkii siihen, että me tultaisiin yhteen. Ja sitten jotenkin niin kuin teologisesta näkökulmasta ajattelen sille, että kirkon tehtävä ja jotenkin semmoisen niin kuin todellisen kirkon niin kuin näkee siitä, että se pyrkii siihen yhteyteen. Pyrkii näkemään sen heikon ihmisen, pienen ihmisen, olemaan sen puolella, luomaan sen toivon, eikä kauhua. Että jotenkin toivoisin sitä, että kirkot, millä tasolla tahansa kirkossa, niin jotenkin aina pohtisi ja miettisi sitä, että ollaanhan me toivon, ollaanhan me pienen ihmisen puolella. Tämmöinen nyt hengellinen näkökulma. Jonkunlaisena historioitsijana, niin mä en pitkää puhetta tähän sano, mutta vähän tuohon mitä Hannu aloitti, niin siltä se näyttäisi, että vanha sanonta, historia toistaa itsensä, siksi meidän pitää vähän sitä historiaa tuntea, että me voidaan valmistautua tulevaan, kun nämä menee tietyissä sykleissä nämä asiat. Niin on sanottu, että kansakunta, joka ei tunne historiansa, on tuomittu toistamaan sen. Olisin oikeastaan tässä vaiheessa, kun kelloakin katselen, niin vähitellen tätä iltaa sulkemassa. Ja tässä oli itse asiassa aika hyvät nämä loppupuheenvuorot meidän alustajiltamme. Ja kiitokset kaikille teille 3 siitä, että tulitte tänne. Tämän illan kattaus oli minusta todella mielenkiintoinen monipuolisuudessaan. Jo etukäteen ajattelin, että kun meillä on poliitikko, teologi ja sotilas, niin se on aika monesta näkökulmasta katselemme silloin toivoa ja olemme saaneet tänä iltana tehdä. Annetaan vielä kerran aplodit ja kiitokset meidän alustajillemme ja päästetään heidät istumaan tuonne omalle paikalleen. Kiitoksia. Ja meidän iltamme tulee sitten päättämään Siilijärven vapaaseurakunnasta pastori Pauli Kärki, joka pitää sitten vielä iltahartauden ja sen päätteeksi sitten laulamme sieltä viisikielisestä laulun 235. Pauli, ole hyvä. Hyvää iltaa ja Jumalan armoa ja rauhaa kaikille. Ja täällä on ollut todella niin kuin tämmöinen mielenkiintoinen keskustelu ja ilta. Siitä on aikaa, kun on tämmöisessä tilaisuudessa ollut kuuntelemassa. Mutta otan nyt tähän hartauteni alkuun Roomalaiskirjeen 4. luvusta ja sieltä jakeet 18-22. Abraham toivoi, vaikka ei toivoa ollut, ja joka uskoi tulevansa monen kansan isäksi, tämän sanan mukaan, niin on sinun jälkeläistesi luku oleva. Eikä hän heikontunut uskossansa, vaikka näki, että hänen ruumiinsa oli kuolettunut, sillä hän oli jo noin 100-vuotias ja että Saaran kohtu oli kuolettunut, mutta Jumalan lupausta hän ei epäuskossa epäillyt, vaan vahvistui uskossa, antaen kunniaan Jumalalle. Ja oli täysin varma siitä, että minkä Jumala on luvannut, sen hän myös täyttää. Sen tähden se luettiinkin hänelle vanhurskaudeksi. Aamen. Abraham toivoi, vaikka ei toivoa ollut. Tämä aihe sopii tämän illan teemaan. Kun tätä Raamatun paikkaa on lukenut ja luen, niin joudun miettimään, mitkä olisivat tuosta sanasta toivo, sen äärilaidat. Olisiko toinen äärilaita epätoivo, missä tilanne on täysin mahdoton, jossa iskee paniikki, eikä pysty ajattelemaan järkevästi. Toinen äärilaita voisi olla vaikka toiveajattelu,
No Abraham ei ollut mielestäni näistä kumpaakaan. Abraham ei ollut epätoivoinen. Hän varmasti tajusi ja myönsikin realiteetit. Tilanne ei ollut toivoa. Kun Jumala ilmoitti hänelle tuon, että hänellä on oleva perillinen ja perillisiä, niin se varmasti oli näin, että tuo tilanne oli inhimillisesti ajateltuna toivoton. Abraham tajusi siis nuo realiteetit. Hän pystyi myös ajattelemaan järkevästi. No Abraham ei ollut myöskään toiveajattelija. Hän ei kieltänyt todellisuutta omia toiveitaan vastaavaksi tai vähätellyt olemassa olevaa inhimillistä ongelmaa. Hän tiesi myös, että mihin ihminen pystyy ja mihin taas kaikkivaltias Jumala ja Luoja pystyy. Nämä oli hyvin selkeänä varmasti hänen mielessään. Abrahamilla oli vuorenluja usko, niinpä hän ei heikentynyt uskossaan. Hänellä oli niin läheinen suhde Jumalaan, että Jumala kutsuu häntä tuolla sanassaan ystäväkseen. Se on aika paljon sanottu ihmisestä. En tiedä, onko missään muualla tullut ilmi sitä, että Jumala sanoo jotakin ihmistä ystäväkseen. Abrahamin kohdalla se oli totta. Abraham oli viimeisen päälle realisti sekä ihmisten, mutta myös Jumalan suuntaan. Hän näki ja myös käytännössä tunnusti Jumalan voiman elämässään. No, tänä päivänä Abrahamia pidettäisiin ehkä haihattelijana. Mutta hän ei ollut kuitenkaan uneksija. Ei hän perustanut päätöksiään eikä ratkaisujaan tunteidensa ja fiilistensä mukaan. Minulta näin tuntuu ja niin edelleen. Hän uskoi ja luotti, että Jumala pitää sen, minkä lupaa. Minä uskon, että Abraham hoiteli bisneksiään ihan kaikessa rauhassa. Voikaan niin sanoa, hänellä oli paljon karjaa ja kaikkia omaisuutta. Ja varmaan siellä ehkä käytiin kauppaa ja niin edelleen sen aikaisella menetelmillä ja niin edelleen. Hän hoiti tätä niin sanottua maallista tehtävää. Hoiti työnsä ja ihan kaikessa rauhassa. Miten on minun ja sitten myös samalla heitän sulle kysymyksen, miten on sinun elämässäsi? Mihin sinä uskot ja miten? Tätä asiaa on syytä pohtia meidän jokaisen, sillä se määrittelee elämäämme ja vaikuttaa tekemiimme ratkaisuihin. Sillä on merkitystä, mihin ja miten uskomme. Emme voi sivuuttaa tätä asiaa, vaikka sen pyrimmekin tänä päivänä ja pyritään sivuuttamaan tämä asia. Jumala ei kuulu tämän päivän siis ihmisten noin suurimmaksi osaksi, niin ei kuulu niin kuin kuvioihin eikä ajatusmaailmaan. Ehkä ajattelet, että en omista tuollaista uskoa, joka Abrahamilla oli, ja se saattaa jopa pitää paikkansa. Oletko kuitenkin valmis hyppäämään Jumalan ja hänen sanansa varaan? Tämä vaatii tietenkin nöyryyttä, ja usko kasvaa kilvoituksessa, kuten Abrahamin kohdallakin. Tämä usko on kuitenkin mahdollista. Abraham oli yhtä vajavainen itsessään kuin mekin olemme. Ja kaikki Jumalan suuret palvelijat, profeetat, niin kuin Raamattu sanoo Hebrealaiskirjassa, muun muassa pitkä luettelo on näistä Jumalan käyttämistä väkevistä uskon sankareista, jotka tekivät mahdottomia
Siellä sanotaan, että he olivat yhtä vajavaisia kuin mekin. Siis sinulla on toivoa, minulla on toivoa. Minä kun luen Raamattua, niin minulla on kotona yksi Raamattu semmoinen, josta olen lukenut, niin minun marginaali on kirjoittanut aina, että minullakin on toivoa, minullakin on toivoa. Olen sitä mieltä, että Jumala, jos ei ole meidän kansamme takana ja ei kansamme rukoile ja hylkää Jumalan, niin ihmisten tekemät liitot on liittoja. Niillä ei ole merkitystä. Ihmisen tekemät sopimukset ja liitot voidaan purkaa koska tahansa. Se, miksi Suomi selvisi ja on selvinnyt viime sodista, silloin kansa rukoili. Ja presidentti, jopa tasavallan presidentti Kyösti Kallio vetosi ja rukouksessaan ja rukoili ja kehoitti rukoilemaan. Minusta tässä on se perimmäinen salaisuus. Ei Suomi, vaikka puolustikin urhoollisesti, niin ei Suomi sillä tavalla minun mielestäni voittanut sotaa, vaan Suomi olisi miehitetty, jos Jumalan käsi ei olisi ollut meidän kansamme yllä. Onko meillä nyt sellaista yhtenäisyyttä kansamme kohdalla ja kansassamme, että löytyy rukoilijoita? Tällainen usko kuin Abrahamilla meille on mahdollista. Tuossa vielä loppuun tähän yksi tämmöinen esimerkki. Tämä on tietysti niin kuin viisaammat kertoneet, ja minä en ole biologi enkä mikään tämmöinen, mutta jostain kuulin, kun kerrotaan kotkasta, joka on Raamatussa hyvin yleinen kielikuva, niin mitenkä kotka opettaa poikasiaan lentämään. He ovat siellä korkealla, yleensä kotkahan rakentaa pesän sinne korkealle. Ja sitten hän yllyttää niitä poikasia lentämään, ja sitten jos joku epäröi, niin hän saattaa pukata sen työntää sieltä jyrkänteeltä alas. Ja no se on sitten, hänen on siellä sitten pakon edessä niitä siipiänsä käytettävä ja levitettävä. Jos hän ei niin tee, niin hän putoaa maahan. Mutta tämä kotka, varmuuden vuoksi hän lentää sinne poikasensa alapuolelle, ja jos hän on putoamassa, ja hän menee siihen alas ja ottaa selkäänsä. Kotka emo ottaa selkäänsä tämän poikasen. Ensimmäisen kerran kotkakin on hypännyt siivilleen, ja se hyppäys on ollut, niin se on ollut ilmaan. Joku voisi sanoa, että hän hyppäsi ilmaan tyhjän päälle. Se saattaa näyttää tyhjän päälle hyppäämiseltä. Mutta ei se ilma nyt niin tyhjää olekaan. Siellä on niitä ilmavirtauksia, joita kotkakin käyttää hyväkseen, kun se nousee korkeuksiin, lentää kohti valoa ja niin edelleen. Osaa käyttää näitä ilmavirtauksia. Siellä on ne ilmavirtaukset, joiden varaan tämä poikanen heittäytyy, ja ilmavirtaukset nostavat. Sinä ja minä, jos meillä on usko Jeesukseen, me saamme hypätä Jumalan lupausten varaan, Jumalan valtakunnan ilmavirtausten varaan. Eikä ne Jumalan lupaukset tyhjiä olekaan. Jos sinä saat armon tulla uskoon ja otat vastaan tuon Jeesuksen ja pelastuksen, se ei ole hyppy tuntemattomaan, vaan sinä annat elämäsi Jumalan varaan ja armon varaan. Saat armossa omistaa tuon pelastuksen, joka antaa sinulle rauhan, ilon ja toivon. Minä ainakin elämässäni niin en ole saanut mistään muualta sellaista toivoa, en oikeastaan minkäänlaista toivoa.
muuta kuin Jumalasta ja siitä, että löysin Jeesuksen Kristuksen elämääni. Minä olin tilanteessa elämässäni 20-vuotiaana nuorena miehenä, olin menossa itse tuhoon, olin tekemässä oman käteni tekoja, olin päättämässä päiväni toivottomana, epätoivon vallassa. Ja se tilanne meni aivan ihan sitten viime metreille, kun sitten sain Jumalan johdatuksesta sielunhoitajan luokse tulla ja sitten minulle julistettiin Jeesuksen Kristuksen Jumalan pojan nimessä ja veressä sinun syntisi ovat anteeksi annetut. Ja se syyllisyys otettiin minulta pois ja samalla lähti epätoivo. Ja se on nyt kantanut 47 vuotta, vähän ylikin jo. Vaikeuksia on elämässä ollut ja monenlaisia koetuksia, eikä nämä viimeisetkään ole niitä helpoimmasta päästä olleet, mutta tuo usko on kantanut. Minä rohkaisen nyt ihan kaikkia meitä turvautumaan Jeesukseen ja tähän Jumalan sanaan. Tämä on niin kuin paras ohjekirja ja oppi tässä ja totuus ihan meille kaikille, olimme sitten minkä alan ihmisiä tahansa. Ja rukoillaan kansamme puolesta. Siunasta kaikille. Rukoillaanko? Joo. Kiitos Jeesus, että me saamme täällä Suomessa asua vielä vapaassa maassa ja sillä tavalla vapaassa maassa, että meitä ei miehitä vihollinen. Ja Herra, mutta sinun käsissäsi on meidän kansojemme kohtalo. Ja Herra, asiat tapahtuvat niin kuin sinä olet ajatellut tapahtuvan ja sinun suunnitelmasi ja asiasi toteutuvat. Näin minä uskon. Ja Herra, anna meille nyt vaikuttaa meissä pyhänhenkesi kautta sillä tavalla, että me tajuaisimme ja ymmärtäisimme tämän sinun antamasi ja tarjoamasi pelastuksen, niin että me voisimme nöyrtyä oikein sinun edessäsi ja ottaa vastaan tämän armon ja anteeksi antamuksen ja vapautua kaikesta pelosta. Kiitos siitä, että sinun omanasi, jos meillä on usko sinun ja henkilökohtainen suhde, meidän ei tarvitse pelätä. Sinä sanassasi sanot, että pelkoa ei rakkaudessa ole, vaan täydellinen rakkaus karkottaa peloon. Sinä sanassasi sanot 365 kertaa älä pelkää. Eli tämä tarkoittaa sitä, että joka päivälle on sana älä pelkää. Pelko ei ole sinusta Jumala, vaan se on jostakin muista lähteestä. Herra, sinä näet meidän pelkomme, sinä et meitä tuomitse sen takia, sinä et hylkää meitä, mutta sinä tahdot meidät vapauttaa pelosta ja epätoivosta. Jeesuksen Kristuksen nimessä me rukoilemme tätä vapautta ja nyt me siunaamme toisiamme tässä Jeesuksen Kristuksen nimessä. Isän, Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Amen. Kiitos Pauli, kiitos vielä kerran kaikille muillekin, jotka tänä iltana ovat olleet äänessä ja kiitos taivaalliselle Isälle, joka meitä on tänäänkin hoitanut.